Tervetuloa kuuntelemaan Siimat kirjalla podcastia. Tänään mulla podcastissa on vieraana Jani Haavisto. Morjesta Jani. Terve sinne Poriin. Kiitoksia. Jani, kerro hei kuuntelijoille, että ketä sä olet ja mistä sä tulet? Joo, mä oon Jani Haavisto, mä oon alun perin Vaasasta. Nykyään asun Mustasaaressa, eli Vaasan naapurikunnassa. 37-vuotias aktiivinen kalastaja ja kalastusalalla työskentelevä. Monet varmaan tunnistaa tällä hetkellä Mikadon vaatteista, mutta ehkä aiemmin muistakin. Joo, tässä on nyt varmaan ensi vuonna tulee noin 15 vuotta täyteen jollain tavalla kalastusalalla olemista, että mä oon alun perin lähtenyt rakentamaan tuollaista pientä kivijalkaliikettä Vaasassa isommaksi ja siinä pyörähti semmoinen 10 vuotta ja nyt mä oon sitten hyppäsin Mikadon leipiin, tuli sellainen mahdollisuus ja se oli oikeastaan ihan mukava haaste, mutta tässä vuosien varrella on tosiaan erinäisien yhteistyökumppaneiden kautta päässyt kanssa esiintymään laajemmalla yleisölle ja uskoisin, että sitä kautta ihmiset tunnistaa, että sitten mitkä vaatteet on ollut milläkin kerralla, niin se nyt on toissijasta, mutta se, että tavalla tai toisella on päässyt olemaan monessa mukana ja ehkä kalastusalalla niin kuin siinä mielessä vähän tunnettuvuutta on. Ja tuohon varmaan, että kun on päässyt pyörähtämään ehkä vähän kaveran edessä, niin siihen palataan sitten vielä myöhemmin, mutta ennen kuin päästään siihen, niin aloitetaan siitä, että mistä tämä sun kalastusharrastus on alun perin saanut alkunsa, että mikä sen kipinän on sytyttänyt? Jaa, tuo on hyvä kysymys. Mun varhaisimmat kalastusmuistit menee johonkin isovanhempien mökille, siis mä oon ollut varmaan 3, 4, 5 vuotta vanha ja siellä ollaan ongittu ja mulla ei oikeastaan ole mitään muistikuvia siitä, paitsi että mulla on tavallaan siitä kokonaisuudesta muistikuva. Siis mä en tiedä, onko mä saanut kalaa, mä en tiedä mitä me ollaan ongittu, mä en edes muista minkä näköistä siellä oli. Se on aika jännä. Mulla on semmoinen niin kuin laaja muistikuva siitä koko asiasta, mutta ei kumminkaan niin kuin yksityiskohtaista ole mitään. Mutta sitten varhaisimmat kalastusmuistit, mitkä mulla on taas sitten niin kuin elävänä mielessä, niin on varmaan semmoinen, olisiko mä ollut 7-8-vuotias ja kun mulla isoveli on, niin perheineen mentiin kesäiltaisin uimarantaan ja siinä iässä yleensä haluaisi menisi pää 3. jalkana polskiin sinne mereen ja muuta, mutta meillä oli sellainen sopimus, että isoveli ja äiti meni uimarantaan ja mä menin sitten käsisiimalla onkimaan. Mulla oli matoja aina mukana, menin sieltä yhden venelaiturin alta, mikä oli saaren toisella puolella. Mä ongin aina siellä ahvenia ja särkiä, mitkä siinä laiturin alta meni. Ja jos siitä vielä pitää joku niinku semmoinen niinku hauska kommervenkki, tai no kommervenkki, mutta semmoinen hauska tapahtuma mainita, niin mä muistan elävästi sen, kun mä niitä sormen mittaisia särkiä siinä käsisiimalla jallittelin, ja sitten siitä tuli sellainen kala yhtäkkiä ui alta, että mä säikähdin. Mä olin varmaan 6-7 vuotta vanha, mä säikähdin sitä kalaa niin kovaa, että mä nostin sen siiman pois. Ja mä en niin kuin ymmärtänyt oikeastaan, että niin kuin mitä siinä tapahtui ja mikä se oli, mutta se oli älyttömän iso. Näin jälkikäteen, niin mä oon ehkä ymmärtänyt, että se on todennäköisesti ollut joku semmoinen 2 kilon säyne, 2,5. Se on ihan normaali kala näissä vesistöissä, että se on iso säyne ja se käy välillä matala. Se on saattanut olla lahnikin. Mä en yksinkertaisesti muista vaan, että se oli niin iso, että mulla oli paskat housuissa. Mä olin 6-7-vuotias, että mä en uskaltanut sitä onkia. Mutta se nyt oli tapahtuma sikseen. No, sitten siitä vuodet vierähti eteenpäin, mua rupesi kiinnostaa. Me ongittiin paljon isän kanssa ja sitten kun tulin siihen niin kuin fillarikään siinä mielessä, sai vähän vapaammin tulla ja mennä, että onko se nyt sitten, kun on yli 10 tai 13, en mä muista edes mitä on, mutta silleen, että saa luvan kotota lähteä kavereiden kanssa jopa vähän yksin kalan, niin silloin serkun kanssa varhaisteinenä niin fillaroitiin paljon Vaasan kaupungin rannoille ja heitettiin haukea. Ja meillä oli aina semmoinen iso lössi mukana, meitä oli 5 tai 10 ja sitten me heitettiin ilta siellä Vaasan sisäsaariston rannoilla ja kilpailtiin siitä, että kuka sai eniten haukea. Ja sama asia jatkui
pojasta eteenpäin. Paljon käytiin kalassa oikeastaan joka viikonloppu ja kaikki ilta oltiin jollain tavalla rannalta heittelemässä. Ja hauki oli aina se, niin kuin se ykkösjuttu. Totta kai se oli karukala ja se tärppäsi kovaa ja se on peto, että kaikki muu onginta ynnä tämmöinen niin jäi kyllä täysin taka-alalle siinä vaiheessa. Armeijan aikoihin niin tuli, niin kuin varmaan monella tulee siinä 20 vuoden iässä, että tulee semmoinen pieni tauko kalastuksesta. Se ei missään vaiheessa niin kuin poistunut mun mielestä. Se oli vahvasti koko ajan läsnä. Mä paljon seurasin ja luin ja toki kalastelin, mutta totta kai siinä tuli paljon muutakin. Että mä harrastin urheilua siihen aikaan vielä suhteellisen vakavasti ja aika korkeallakin tasolla, niin se söi aikaa. Ja siinä varmaan 25 vuoden iässä sitten tuli taas se, niin kuin, sen jälkeen se oli se ainut asia, mitä mietin. Se oli aamusta iltaan pelkkää kalastusta ja sillä polulla nyt oikeastaan ollaan. Että Eli tuossa 25 iässä, niin niillä paikkeilla aika pian hyppäsit sitten jo niin kuin kalastusliikkeeseen töihin. Joo, mä olin itse asiassa mä olin myyjänä Gigantissa, Vaasan Gigantissa ja mulla oli siinä osastolla kollega, joka perhokalasti. Ja mä yritin sitä koko ajan jallitella mukaan heittokalastaan ja se jallitti mua mukaan perhokalastaan. Ja oikeastaan siinä niin kuin syntyi tavallaan semmoinen keskusteluyhteys, mikä oli ehkä puuttunut, että ei ollut löytänyt monet nämä, kenen kanssa mä kalastin silloin, ne oli lopettanut ja teki jo muita asioita. Et mulla oli siinä semmoinen muutama vuosi, kun mä oikein täällä Vaasan seudulla ei ollut sellaista niin kuin ihan ykkösfrendiä, kenen kanssa kalastella ja oikeastaan keskustella ja koko ajan pallotella siitä aiheesta. Mutta sitten siinä Gigantissa löytyi semmoinen keskusteluhenkilö ja sitten mä rupesin hänen kanssa ihan muutamia hassuja reissuja rampattiin ja mä jopa kokeilin sellaista kuin perhokalastus, mikä nyt niin kuin jälkikäteen kyllä oli niin kuin ehkä maailman typerin idea mun lähteä perhokalastamaan. On sitäkin kokeiltu ja mä muistan sen hyvin, kun meillä oli tuossa varaston puolella oli varastopäällikkö ja hänen veljensä omisti metsästysliikkeen Vaasassa. Ja siinä oli keskustelu jossain vaiheessa työpaikalla. Hän mainitsi, että ne on mahdollisesti laajentamassa ja ne on mahdollisesti myöskin panostamassa kalastukseen, koska se on kumminkin Vaasan seudulla niin se on niin kuin iso harrastajakunta ja ei ollut siihen aikaan oikein semmoista hyvin varustettua kalastusliikettä. Että metsästysliikkeessäkin oli semmoinen pieni muutaman neliömetrin nurkkaus, missä oli lähinnä jotain lusikkavieheitä ja muita, niin mä periaatteessa siltä istumalta, mä olin silloinkin ollut jo aika monta vuotta töissä siellä, niin mä siltä istumalta niin taisin peräti sen työpäivän jälkeen lähteä suoraan kaupunkiin ja kävelin sisään siihen liikkeeseen ja sanoin, että mä kuulin tällaista huhua, että olette laajentamassa. Mä kuulin myöskin huhua, että te olette kalastukseen panostamassa. Te tarvitte ehdottomasti lisää henkilökuntaa, koska totta kai laajennetaan ja halutaan lisää tuotekategorioita, varsinkin liikkeessä, missä ei ole ennestään osaamista, niin en nyt röyhkeästi, mutta sanoin periaatteessa, että mä oon se henkilö, että te on turha etsiä enempää. Ja ei sitten mennyt kuin viikko, niin mä kävin siellä allekirjoittaa työsopimukseen ja irtisanoin itteni siitä silloisesta työstä. Että se oli aika nopeata menoa sitten ja tosiaan sen jälkeen tässä nyt ei ihan, mutta pian 15 vuotta sitten ollut sillä polulla. Ja kyllä se on kyllä tämä niin kuin kalastus on ollut mulle aamusta iltaan 3, 6, 5 ja jopa tullut uniin. Hyvässä ja huonossa. Kyllähän sitä moni sanoo että siinä on myös omat huonot puolensa, kun tekee harrastuksesta työ, mutta sitten taas tällainen, kun sitä miettii, niin onko sitä periaatteessa parempaakaan, että saa koko ajan olla niin kuin aihealueen kanssa kuitenkin tekemisissä, jos palua riittää. Niin, mä itse asiassa tuossa tuli lauantaina pienen niskajumi, niin mä kävin tänään hierojalla sen niskan takia, koska mun pitää saada se kuntoon. Mulla on viikonloppuinen kalastuskilpailu Tikkasen kanssa ja mä en halua olla niin, että mä en pysty katsoa oikealle tai vasemmalle ja joutuu penkin listuun siellä. Totta kai haluan vähän kalastaa, niin mä ajattelin, että mä menen vetämään puolen tunnin ajan. Ja siinä kun mä menin siihen sen pikku toimipisteeseen, niin se oli aika sellainen pimeä pieni huone. Niin jossain vaiheessa mulle tuli semmoinen ajatus, että kuinka helvettiin joku pystyy niin kuin tekemään aamusta iltaan tällaista, niin kuin lukittautua siihen pieneen huoneeseen, että siinä mielessä on niin kuin aika kiitollisessa asemassa, että saa aika vapaasti tulla mennä, saa aika vapaasti kalastella,
mä pystyn itse jaarittelemaan aika pitkälti mun työtunnit, vaikka mä kiireinen on, niin pystyn kumminkin, mullakin on perhettä, niin se on aika hyvä siinä mielessä, että mä pystyn pitkälti suunnittelemaan niin kuin perheen kautta sitä mun työn tulemista ja menemistä. Ja tosiaan eihän se mikään suuri salaisuus ole. Totta kai se kun sä herät aamulla ja sulle heti ensimmäisenä sä vedät semmoisen 10-tuntisen päivää ja pelkkää kalastusta, niin jotenkin siinä ehkä on se suurin puhti pois. Normaalisti kun teet jotain konttorityötä tai muuta, niin ainut mitä sä ajattelet sen työpäivän aikana on kalastus ja illalla sä meet sitten kalaa ja sä mietit kuinka sä meet ja näin. Et kun sä oot vetänyt se 10-tuntisesta kalastusta, on nyt missä muodossa tahansa, niin jotenkin ehkä se on syönyt multa sitä intoa, että mä vaan otan jonkun ongeen ja meen alas, että tuntuu, että kaikki kalastus nykyään pitää olla niin älyttömän suunniteltua tai siinä pitää olla joku agenda tai muuta. Se on niin kuin hyvässä ja pahassa, mutta ei tietenkään pelkästään negatiivista. Että se, että monet kun lukittautuu konttorin työpäiväksi, niin mun työpäivät osittain saattaa olla sitä, että mä oon ulkona kalastamassa. Ehkä testaamassa uusia välineitä, mitä suunnitellaan. Ehkä kalassa jonkun yhteistyökumppanin kanssa tai jälleenmyyjän kanssa. Ja joskus kamera edessä, joskus on joku radio mukana. Ei pidä valittaa. Ei siinä. Siis hyvä työ ja erittäin mieleinen. Palataan sen verran vielä taaksepäin, kun sanoit, että siinä ala-yläasteen taitteessa kun pyörillä menitte kaveriporukalla siellä Vaasan rantoja pitkiä ja kalastitte haukea, niin osuiko niiltä reissulta mitään semmoista oikein niin kuin ylläriä siiman päähän, että tuli joku vähän parempi taikka sitten semmoinen, mikä jäi mysteeriksi, että olisiko toi voinut olla niin kuin oikeasti semmoinen todella iso kala? En rehellisesti muista, että olisi ollut mitään sellaista. Siis perussaalis meillä silloin oli semmoinen 5-60 sentin haukia. Niitä saattoi tulla sitten, meitä oli 10 jätkää, niin olisi parikymmentä haukea ilta. Jokut jäi ilmaan, jokut sai 4, jokut 2 ja 3 ja 1. Mutta se oli sellaista peruspuikkoa ja kaikki. Se oli justiin sitä aikaa, kun joku sai jotain kalaa jollain uistimella, niin sitten loppujen lopuksi kaikki 10 seisoi ja heitti sitä samaa viehettä samassa värissä siinä vierekkäin. Ja se oli se, silloin ei paljon kokeiltu. Ja toisaalta ei ollut vieheitä samalla tavalla kuin tänä päivänä. Että kyllä se sitä vahvasti lusikka-aikaa oli. Vaappuja ei niinkään heitelty, koska se oli, no joku niitä saattoi kokeilla, mutta ei niillä oikein kaloja silloin saatu. Että se ehkä paikka oli sellainen, että se lusikkauistin oli omiaan siinä, mutta täytyy sanoa, että en muista, että oltaisiin saatu edes mitään muuta kalalajia kuin hauki. Ja kyllä ne kaikki oli, olisiko nyt sitten joku hassu 80 saattanut joskus käydä, mutta ei kumminkaan niin kuin sillä tavalla, että se olisi erikseen mieleen jäänyt. Ei mitään semmoista, mikä olisi pikkumieheltä vienyt yöunet. No joo, ei siis siinä paikassa ja siinä ajassa niin ei ollut, mutta tosiaan muuten mulla on kyllä käynyt sellaisia tapahtumia, mitkä on vahvasti jäänyt mieleen, mutta se on joko sitten vielä siitä nuorempana ikänä tai sitten vähän vanhempana. Hauinkalastus on tuossa aikaisessa vaiheessa lähtenyt jo, niin onko se edelleen se pääsaalis, mitä sä lähdet vesille tavoittelemaan? Voisi sanoa juu ja ei. Mähän on peripohjimmiltani hauenkalastaja ja aina ollut, että siitä mun kalastus on lähtenyt ja todennäköisesti se siihenkin päättyy. Mutta niin tosiasia on se, että mun mielestä ei voi tuudittautua liikaa vaan yhteen asiaan. Siis se tietenkin syö sitä intoa siitä. Ongelma mulla ehkä viimeiset 2-3 vuotta on ollut se, että mä en niinkään kerkeä reissata hauen perässä sillä tavalla, että se antaisi jonkinlaista niin kuin intoa. Siis mulla on tuo merialue tuossa, se on niin kuin hauen kalastuksellinen mekka Suomessa, tuo Vaasan merialue. Monet sen tietää, että niin kuin semmoisen 50-150 haukipäiviä tulee niin kuin lähes poikkeuksetta. Ja ongelma mulla on ehkä ollut se, että se ei enää aseta minkäänlaisia haasteita. Nyt siis en halua kuulostaa ylimieliseltä, että tulee liikaa ja liian isoa, mutta se on melkein kaikki paikat on käyty jossain vaiheessa elämää läpi, kaikki potentiaaliset paikat ja enemmän tai vähemmän samoja kaloja joka paikassa. Ja kun en mä enää viime vuosina oikeastaan kalan koostakaan niin jaksanut välittää, että
ennenhän se oli sitä, että jahdattiin koko ajan sitä isompaa. Se oli 90, se oli metri, ja sitten tuli metri 10, ja sitten oli 10 kiloa, ja metri 20. Ne kaikki on joko tullut tai ei tullut, mutta kun se ei millään tavalla määrittele mun mielestä enää sitä kalareissun onnistumista tai ei, vaan se on enemmän siis jotenkin tullut vähän semmoinen mukavuudenhaluinen kalastaja. Mä nautin taas sitten sitä niin kuin veneilystä ja ulkona olemisesta ja siitä itse kalastuksesta niin paljon. En niinkään määrittele, että onko se saalis mikä, tai en anna sen määritellä sitä reissun onnistumista. Ja tuntuu, että se hauen kalastus meni siihen, että siinä ei ollut enää oikeastaan mitään hirveitä haasteita. Enemmän tai vähemmän kaikki tekniikat on käyty läpi jossain vaiheessa, enemmän tai vähemmän kaikki vieheet on testattu. Näillä sanoilla niin ahven on tullut mulla nyt viime vuosina hyvin vahvasti, niin kuin monella muullakin hauen kalastajalla, se on vahvassa nousussa niin urheilukalastuksellisesti. Mutta ahven on tullut mulla nyt siihen vähän korvaamaan sitä menetettyä intoa siihen etsimiseen ja oppimiseen. Jotenkin se on mulle niin kuin, mä oon paljon ahventa kalastanut, mutta se on edelleenkin, niin kuin jos mun pitää jotain kehittää, niin siinä mulla on eniten niin kuin oppimista, että joka kerta kun mä heittäisin ahventa, niin mulle tuli sellainen ahaa, tämä toimii ja tämä ei toiminut ja ahaa, nyt se on täällä ja nyt se ei ole tuolla. Ja semmoiset asiat, mitkä periaatteessa se koodi on hauen osalta murrettu, osittain siksi, että sitä on täällä liikaa pysynyt, niin se ei ole oikeastaan missään vaiheessa mitenkään superhaasteellista täällä meidän merialueella, ja se ehkä syy vähän siitä innosta, että sun oikeasti ei tarvi välttämättä, niin kuin, jos sä meet oikeaan paikkaan, niin kun huono päivä on 50 kalaa ja hyvä päivä 150, niin ei se, niin kuin, ne haasteet on tavallaan siitä kadonnut, että taas sitten ahven on vähän oikukkaampi mun mielestä, se on petokala joo, mutta se ei ole ihan, ei voida niin kuin rinnastaa vielä haukeen, että kyllä se niin kuin, kun se päättää, että se ei ota, niin se ei ota. Totta kai siihen yritetään nyt koko ajan sitten löytää jotain koodeja tai niin kuin avaimia, miten murtaa niitä koodeja. Semmoisia asioita, mitä myöskin hauen kanssa ja mikä kiehtohauessa monet vuodet, niin sitä tehdään nyt ahvenen kanssa. Mutta niin kuin mä tuossa aikaisemmin mainitsin, niin varmasti hauenkalastukset kaikki on lähtenyt ja todennäköisesti siihen myöskin loppuu, että mä tiedän aikaisemmista kokemuksista, niin kuin mä sanoin, mä oon kokeillut perhokalastusta ja onkimista ja kaiken muunlaista pohjaongintaa, ismeteä, mitä ikinä, niin aina ne on ollut sellaisia 2-3-vuotisia kiinnostuksen kohteita, kunnes se tavallaan on taas tuntunut, että okei, tämä on niin kuin pelattu läpi tämä homma, ja nyt pitää löytää uusia haasteita, ja sitten ollaan siirtynyt seuraavaan tekniikkaan tai seuraavaan kalalajiin, mutta aina siinä välissä palattu takaisin haukeen ja ihan sinne juurille. Kun se hauki on se alku ja loppu, niin mikä siinä sitten varsinaisesti koukuttaa siinä hauen kalastuksessa? Onko siinä hauessa itsessään joku semmoinen, kun sitä kalastaa, mikä se siitä tekee niin hienoa, että se ajattelet, että se on se niin kuin viimeinen kala myöskin, mitä lähdetään sinne vesille jallittamaan. Varmasti siitä, että se on yksi helpoimmin tavoitettavista petokaloista Suomessa on käytännössä joka vesistössä. Ehkä ihan lukuun ottamatta jotain eräjärviä tuolla jossain superpohjoisessa, mutta se on ultimaattinen petokala. Siis se haukihan joissain kirjoituksissa niin mainitaan olevan vanhempi elukka kuin krokotiili, että puhutaan käytännössä ihan dinosaurusvekottimesta. Ja se ulkonäkö, ne hampaat, se tärppi, se aggressiivisuus, se koko, kaikki on niin kuin sellainen, se on niin kuin hyvä koktaili siihen, että siihen addiktoituu. Ja se on niin kuin asia, mitä ei ole pelkästään mulle tapahtunut, varmaan jokainen hauenkalastaja, intohimoinen tai ei intohimoinen, pystyy samaistumaan siihen, että se adrenaliini, minkä saa siitä tärpistä, kun se hauki nasauttaa kiinni, niin se on jotain, mitä ei niin kuin, en ole hirveästi kamaa elämässäni kokeillut oikeastaan ollenkaan, mutta voisin kuvitella, että se on suhteellisen sama tunne, ja mä oon aivan satavarma, kun ihminen on selviytynyt tuhansia ja tuhansia vuosia tällä maapallolla, joko keräämällä tai saalistamalla, niin mä väitän, että meillä on selkäytimessä edelleenkin tänä päivänä jonkinlainen semmoinen alitajuinen, kun niin kuin klikkaa aivoissa, kun me saadaan tärppi, joku sellainen niin kuin instinktiivinen juttu. Nyt me ollaan onnistuttu. Ennen vanhaan, siis tuhansia vuosia sitten se oli
sillä elettiin, sitä syötiin ja siis osittain toki tänäkin päivänä, mutta silloin se oli selviytymistä. Tänä päivänä ei niinkään, varsinkaan tämän päivän urheilukalastuksessa, mutta et silti ne samat elementit ja se sama niin kuin se aivokemia on siellä taustalla, että jotenkin me saadaan hyvän olon tunnetta siitä onnistumisesta ja siitä tärpistä. Ja hauki periaatteessa se rastittaa kaikki ne ruudut, mitkä niin kuin vaaditaan siihen, että se on vaikea selittää, mutta mä uskon vakaasti näin. Ja kyllä se pommi, mikä sä hauelta saat, niin on se ihan omio. Kyllä se on justiinsa näin, että se varmaan joku alkukantainen saalistusvietti siellä taustalla vaikuttaa ja onhan se hauen tärppi semmoinen, mikä aika monet on tähän hommaan addiktoinut. Mutta sanoit, että noi Vaasan vedet on tullut todella tutuksi ja varmaan aika moni kivikko siellä on. Ja huhujen mukaan pikkasen kivikkoisemmat vedet siellä päin on, mitä sitten esimerkiksi tuolla sanotaan Saaristomeren puolella tai Tammisaaressa, mitä kanssa pidetään tuommoisena hyvänä hauenkalastuspaikkana, tai ainakin aiemmin on pidetty, niin mitä eroa näillä paikoilla varsinaisesti on, kun ymmärtääkseni on kuitenkin kummassakin käynyt kalastamassa jonkun verran? Joo, tässä on vuosien varrella päässyt tutustumaan aika paljon noihin etelän vesiin ja Länsi-Lounais-Suomen vesiin. Ehkä suurimmat erot sen saalin kannalta on se, että pääsääntöisesti ei aina, mutta voisi sanoa, että 2 kertaa 3 niin on pienempi haukikanta, mutta selkeästi isompia yksittäisiä kaloja, mitä eteläisempään mennään. Että varmaan joku joskus itsekin on vetänyt hyviä määräpäiviä joskus esimerkiksi Tammisaaresta, mutta on se aika utopistista, että sä vedät 50-150 kalan päiviä siellä niin kuin köytenä, että sitä mitä me pystytään täällä tekemään, mutta sitten taas se, että täällähän se kanta on, on vaikea mun sanoa, että onko se räjähtänyt tai onko sitä liikaa, onko se kääpiöitynyt, koska syy, miksi meillä on niin paljon kalaa täällä meidän saaristossa on se, että meillä on myöskin sitä niin kuin luontaista elinaluetta sille kalalle huomattava määrä enemmän kuin mitä esimerkiksi tuolla eteläisessä Suomessa on. Siellä on paljon rakennettuja rantoja, siellä ei ole lisääntymisalueita, siellä on paljon syvää vettä, mikä ei välttämättä niin kuin lisääntymiseen ja niin kuin elämiseen sillä tavalla sovellu, että meillähän on tuosta Vaasan keskustasta, kun lähtee ulos käytännössä 80 kilometriä saaristoa molempiin suuntiin, ja se on pelkkää matalaa kivikkoa, niin siellä on elinaluetta, ei vaan hauelle, vaan myöskin muille kaloille niin paljon, että se pystyy ylläpitämään niin suuren kannan kalaa. Siis kaikille löytyy ravintoa, kaikille löytyy reviiriä. Tuo Vaasan saaristo siinä mielessä kiva, tai syy, miksi siellä on paljon kiviä ja miksi se on matala, on itse asiassa tuo jääkaudelta tai jääajalta, miten se nyt sanotaan suomeksi, niin anteeksi vaan, mä oon suomenruotsalainen, niin kuin kunnon vaasalaisen kuuluu olla, mutta tuo jääaika, niin se jäälautta on ollut Suomen ja Ruotsin välissä, semmoinen kilometriä tolkulla paksu jäälautta, ja se on painanut sillä tavalla vinon, että se on uponnut sieltä Ruotsin puolelta, että tuosta mennään suoraan Vaasasta yli Ruotsiin, siellä on semmoinen kuin Höga Kusten, eli korkea rannikko, joka on käytännössä kuin veitsellä leikattu, eli se on niin kuin kallio, ja sitten se on suoraan alas 100 metriä syvää joissain kohdassa. Ja sitten taas se jäälautta on lähtenyt nouseen tästä Vaasan ulkosaariston korkeudelta ja lähtenyt niin kuin liikkumaan Suomea päin ja painannut sellaisia moreeneja, eli semmoisia pitkiä riuttoja niin kuin 100 kilometrien matkalla. Ja sitten meillä on vielä, koska entisestään matalaan saaristoon meillä on aika vahva maakohouma myöskin täällä, joka toisen on talttunut viime vuosina tuon jäätiköiden sulamisen kanssa, mutta nämä varmasti monessa formaatissa, mitkä on jo kuvattu täällä Vaasan seudulla, niin pystyy näkemään oikeasti, miten kivikkoista täällä on. Yksi harhaluulo, mitä mä paljon pelkään, on se, että ihmiset haluaisi tulla tänne kalaan, mutta ei uskalla, koska pelkää veneittensä takia. Se ei mun mielestä pidä paikkaansa, että jos jossain on hyvin merkityt väylät, niin se on täällä. Ja syy siihen on, että niiden täytyy olla hyvin merkittyjä, koska muuten täällä ei edes paikalliset liikkuisi. Et tänne voi tulla
minkälaisella laivalla tahansa ja pommittaa niin lujaa kuin haluaa, niin kauan kuin sä pysyt väylällä. Sen jälkeen, jos sä siirryt väylästä sivuun, jos et sä tiedä, mitä siellä on edessä, niin sit ajellaan hiljaa tai keuliksella. En mäkään pitäisi tollaista venettä, mikä mulla on tällä hetkellä, jos täällä ei pystyisi sellaisella olemaan. Se on ehkä vähän semmoinen harhaluulo, että eikö tänne voisi kalaan tulla. Ehdottomasti voi, ja Suomenmaassa nyt ei ole kellään heittokalastajalla tai muullakaan vapaa-ajan kalastajalla sellaista pakettia, etteikö täällä pystyisi kalastamaan. Joo, ei kyllä toi niin kuin, mitä on eri formaateista nimenomaan noita Vaasan vesiä katsonut, niin noin itse nimenomaan vähän hirvittäisi siellä päin, kun ei noi omat kotivedäkään sieltä hirveän niin kuin vähäkivisimmästä päästä ole, mutta sitten varmaan justiis näin, kun siellä kuitenkin paljon merellä liikutaan ja se on vähän niin kuin pakon sanelemaan, että niiden väylien tarvii olla kunnossa. Et poikkeus tuohon niin kuin, mitä nuo omat vedet on, että siellä ne ei aina ole, niin ylläreitä tulee ja välillä menee potkureita remonttiin, mutta toi on kyllä niin kuin hyvin mielenkiintoista tarinaa, että mistä toi niin kuin on saanut alkus, ja eikö siellä kanssa aika paljon, kun sillä kalalla on sitä kutupaikkaa, niin siellä kanssa, eikö siellä näitä haukitehtaitakin myös ollut tehty siellä päin, vai onko se vähän etelämässä kuitenkin, että se on ainakin jossain Kristiinassa päin oli tehty jotain. No, haukitehtaita myöskin tässä ihan Vaasan seudulla, ja niitä on osittain kunnostettu jotain puroja ja muita, mutta siis rehellisyyden nimissä niin totta kai on hyvä, että niitä puroja kunnostetaan, en mä sitä sano, mutta täällä on siis kutulääniähän täällä on aivan niin kuin silmän kantamattomiin. Esimerkiksi toi Vaasan eteläinen kaupunkiselkä, mikä laskeutuu heti siinä kaupungin rannasta ulos merelle, niin sehän on todennäköisesti yksi Suomen suurimpia, ellei suurin yksittäinen lisääntymisalue, että siellä on kymmeniä kilometrejä sellaista matalaa pussia ja heinikkoa siellä perällä ja sameeta lämmintä vettä. Niitä suojellaan erinäisin toimin. Siellä on kalastuskielto esimerkiksi nytkin päällä. En nyt muista suoraan, mutta oliko tuosta huhtikuun puolesta välistä toukokuun loppuun, mutta joka tapauksessa niin täällä ehkä ne kalan suojelutoimet ei välttämättä aina tarvitse olla sitä, että justiin kaivetaan auki jotain puroja, vaan enemmänkin sitten suojella niitä kaloja, mitkä on menossa jo sinne ennestään luonnolliseen lisääntymispaikkaan, mitä kyllä täällä hyvin riittää. Tuosta kun puhuit, että on tuommoista niinku rauhoitusta, olisiko se semmoinen, mitä pitäisi ehkä kans ottaa käyttöön tuolla eteläisemmillä vesillä, missä ei sitä määrää ole ehkä ihan niin paljon, mitä siellä päin, että auttaisiko se siellä kans vähän ehkä kuitenkin sitä kalakantaa, vaikka sitä sit enemmän on sitä rakennettua rantaa verrattuna sitten tuohon Vaasan saaristoon. Joo, siis henkilökohtaisesti pistää pahitteeksi vaikka koko Suomen maa pistäisi kevätkutuiset kalat, ja miksei myöskin syyskuussa sitten muut, mutta kutuajan ajaksi kalastuskieltoon. En mä näe siinä mitään pahaa. Kyllä meidän niin kun täytyy meidän ihmisten ja kalastajien kumminkin ymmärtää, että tavallaan tässä kikkaillaan luonnon kappaleiden kanssa, että tekisi ihan hyvää antaa niille nyt vähintään se rauha vuodesta, että pysyy 1-2 kuukauden pois sieltä vesiltä. Monet hauenkalastajat hän tekee esimerkiksi kesäkuukausina sitä, kun vedet lämpenee liikaa, niin jätetään se vähemmälle se hauenkalastus. Siirrytään sitten vaikka ahvenen tai muuhun kalastukseen, mikä on vähän sitkeämpi sen lämmön suhteen, mutta se, että jos me pystytään se vapaaehtoisesti tekemään kesällä, niin ihan varmasti edestä pystyttäisiin tekemään se myöskin kudun aikana. Totta kai mä tiedän sen, se kevätaika on kovaa hauenkalastusaikaa, silloin saadaan paljon painavia kaloja ennen kutua ja kudun jälkeen ne on varsin oikein hyvälläkin syönnillä, mutta omaa maailmaa se ei kaataisi. Ehkä tämä jakaa mielipiteitä, mutta jakako. Totta kai mielipiteet saa olla, ja tuohon vähän tuon tyyppistähän moni aktiivi myös vähän niin kuin tekee, että ei toki pidättäydy kokonaan siitä hauenkalastuksesta, mutta sitten välttää sitä, että menee sinne kutariin kuitenkaan kalastamaan, että sitten nämä edustaja tai penkkoja siitä, että antaa sen kalan kuteesia kuitenkin rauhassa. Joo, sä oot ihan oikeassa siinä, ja samanlaista ajatusmaailmaa olen itsekin yrittänyt keväisin tuossa käyttää, että totta kai niitä
siis pahitenhän se on siellä häiritsemässä, jos sä meet sinne, missä loiskii, sinne totta kai siinä on kova into mennä kalaan, varsinkin huonona kalapäivänä, niin jos jotain elämää jossain näkyy, niin se niin kuin instinktiivisesti haluaisi sinne mennä heittämään, mutta kyllä se justi, jos menee johonkin kutarin ulkopuolelle lähietäisyydelle kalastamaan, niin monesti saat kaloja, jotka vielä niin kuin ei ole kutenut, eli syöntivaiheessa, tai sitten niitä, jotka on jo valmiiksi kutenut ja tullut ulos sieltä. Et siinä mielessä se on ehkä vähän terveellisempi lähestymistapa siihen koko kalastukseen keväällä, että pysytään ihan sieltä ihan perukoilta ja matalikoilta poissa, vaikka se kalastus tai kalamäärä, saalismäärä ehkä on pienempi, mutta jos puhtaasti kalastua ajatellaan ja sen hyvinvointia, niin se on vähintä, mitä me voidaan tehdä. Kyllä, ja jos sitä niin kuin lähtee vaikka puhtaasti oman navankin kautta katsomaan, niin se, että sulta jää niin kuin muutama kala saamatta siinä yhtenä kalapäivänä, mutta sitten taas tulevina vuosina sä saatat saada paljon enemmän saalista sen ansiosta, niin kyllä se nyt semmoinen diili on, mikä kannattaa tehdä. Joo, ei varmaan kukaan suunnittele omaa kalastustaan niin kuin päivä eteenpäin tai viikko eteenpäin. Että kyllä tässä varmaan kukin ottaisi sen diilin, että pystyy myöskin niin tulevaisuudessa. Ja nyt ei kannata ajatella vain itseään, vaan myöskin niin kuin jälkikasvua ja tulevia sukupolvia, että niillekin jätetään edes jollain tasolla järkevät kalavedet. Että joissain päin Suomea aika huolestuttavassa jamassa tällä hetkellä vedet verrattuna, mitä on joskus ollut se, että onko se vapaa-ajan kalastus, onko se ammattikalastus, onko se hylje, vai onko se mahdoton sanoa, että mistä se johtuu, vesistöjen rehevöityminen, johtuuko se pelloilta tulevasta keidasta vai mistä se johtuu, että siitä nyt on monta kuppikuntaa, mutta että jos yksi asia on varma, niin se on ainakin se, että vesistöt monessa kolkassa Suomessa ei ole samassa tai yhtä hyvässä kunnossa kuin mitä ne on joskus aikoina ollut. No se on aivan varma, ja se justiin se, että se on varmasti riippuu paljon paikasta, mikä se syy on, ja ehkä paremminkin, että mitä syitä siinä takana on, koska asiahan ei ole mitenkään hirveän mustavalkoinen, että siinä on paljon varmasti tekijöitä monessa paikkaa. Tosiaan toi Vaasan merialue on tullut sulle tutuksi, mutta millainen tykkää käydä myöskin sitten erinäisillä järvillä tai joilla kalassa, ja onko jompikumpi näistä ehkä sitten tuommoisena uutena haasteena ehkä vähän kiilannut tuon merikalastuksen edelle? Joo, tässä on oikeastaan viimeiset 3 tai 4 vuotta niin tullut yhtäkkiä kierrettyä järviä, että mä tiedän tasan tarkkaan mikä syy siihen on, se on Karminin live, niin kuin monella muullakin, että yhtäkkiä aina tiedettiin, että järvillä ja sisävesissä ja joissa on isoja haukia, mutta ne oli niin älyttömän vaikeita tavoittaa, varsinkin sellaiselle, niin kuin minä, joka ei niinkään ole kiinnostunut esimerkiksi uistelusta, vaan enemmän aktiivikalastuksesta, missä pidetään niin kuin vapa kädessä ja saadaan se tärppi sormille. Niin yhtäkkiä se avasi semmoisen täysin uuden maailman, että pystyt menemään mitä tahansa lätäköitä, on sitten pieni järvi, iso järvi tai jotain siitä väliltä, niin yhtäkkiä viimeisen 3-4 vuoden aikana niin itsekin on tullut niitä kierrettyä varmaan satoja kappaleita. En muista jotain yksittäisiä poikkeuksia lukuun ottamatta, että olisin muuten koskaan kalastanut järvellä haukea elämässäni niin vapaa-ajalla ennen liven tuloa. Täytyy sanoa, että nyt se tuli, niin yhtä nopeasti se on tavallaan myöskin nyt jäänyt. Ei se, etteikö se järven hauki kiehtoisi mua, mutta se on ehkä se tapa, millä sitä kalastetaan, mikä ei tällä hetkellä enää oikein. Niin kuin mä mainitsin aikaisemminkin, niin aikansa kutakin, ja se on yksi tekniikka, millä pystyy kalastamaan isoja kaloja tai minkä tahansa kokoisia kaloja. Ja se oli mulla hyvin vahvasti läsnä, ja se oli hyvin opettavaista, mutta siitä se joku pikkujuttu puuttui. Ehkä se oli se yllätyksellisyys, mikä siitä täysin niin kuin jäi pois, ja se semmoinen niin kuin alkukantainen ymmärrys siitä, semmoinen niin kuin kaikki mitä sä oot oppinut vuosien varrella niin kuin vesistöjen lukemisesta ja tekniikoista ja muista, ne kaikki tavallaan jää pois. Se yksi laite korvaa sitä aivan liikaa, ja ainakin omalta osaltaan niin
Se on niin kuin se antoi jonkinlaisen nopean palon, mutta se palo se kynttilä loppuun yhtä nopeasti, että on mennyt takaisin nyt paljon enemmän täysin sokkokalastukseen. Puhun erittäin lämpimästi sokkokalastuksen puolesta myöskin kilpailutoiminnassa. Ja jos jotain nyt niin kuin seuraava haaste, niin jokihauki on tietenkin semmoinen, mikä erityisesti näillä joilla ja näillä leveysasteilla, missä mä asun, niin sit livestä ei välttämättä olekaan niin paljon hyötyä, että se on niin saastasta, jos näin voisi sanoa. Se vesi on niin sameeta, että siellä ei livellä hirveän montaa metriä edes näe, siellä on niin paljon irtopartikkelia ja vaikka joku päivä tulisikin sellainen laite, että se pystyy suodattamaan, niin en usko, että mä lähtisin enää siihen, että jokikalastus antaa mulle mahdollisuuden saada hyvin haukia ja hyvin suuria haukia täysin sokkona. En näe järveä, jotain yksittäisiä pienempiä matalia järviä lukuun ottamatta, mutta en näe tällaisia esimerkiksi reittivesistöjärviä, mitä nyt paljon kalastetaan jotain välivesikaloja, niin kun aika ei riitä yksinkertaisesti lähteä sellaisiin heittokalastamaan sokkona haukea. Ei siinä, siinä loppuu aika ja mielenkiinto ihmiselämästä. Toi kuulostaa aika niin kuin tutulta tarinalta ton liven kanssa, mitä oikeastaan on muutamalta muutakin kuullut, että se alkuun se oli niin kuin kova juttu ja se antoi niin kuin uutta paloa hommaa, mutta tosiaan kynttilä palo molemmista päistä ja se oli aika nopea sit loppu, mutta monet on myös sitä on sanonut, että sit vaikka nykyään ei enää niin paljon sitä liveä käytä, niin sit kuitenkin sen käyttämistä on oppinut paljon niin kuin kalan käyttäytymisestä ja muusta, niin onko sulla tullut niin kuin tuohon nykyiseen kalastukseen sen kautta jotain oppia, että tekee sen ansiosta jotain muuta eri tavalla? Joo, itse asiassa on hyvinkin paljon. Siis se jotenkin tuntuu, että sen 3-4 vuoden aikana, mitä tuossa on paljon pyörinyt liveä käyttäen, on se vesitys siitä mikä tahansa ja tavoiteltava kalalaji mikä tahansa, niin jotenkin on oppinut siitä käyttäytymisestä ja siitä elinalueesta sillä kalalla yhtä paljon 3-4 vuoden aikana, mitä on niin kuin kerryttänyt kokemusta 20 vuoden aikana, kun sokkona kalastaa. Ja näitä asioita, mitä on sitten oppinut, niin niitä on tietenkin pystynyt aika paljon myöskin hyödyntämään sokkokalastuksessa, on se sitten merellä ja oikeastaan mikä kalalajikin tahansa. Mutta tosiaan tuo live, siihen kalan käyttäytymiseen se on antanut tosi paljon, mutta muuten niin se syö myöskin niin kuin kalastusosaamista aika paljon. Mua ehkä vähän harmittaa nykysukupolven puolesta se, että aika paljon näkee sellaisia, jotka on vastikään ruvennut kalastaan. Ja oikeastaan tämä live on ollut hyvä portti saada sisään uusia harrastajia, koska monet nuoret on noussut sieltä sohvan pohjalta tai tietokoneen näytön edestä ja lähtenyt ulos vesille, koska siellä on lisää näyttöjä, mitä saa katsoa. Ja se on ollut heille, niin kuin puhutaan leikkisästi jostain tietokonepelistä, piireissä puhutaan leikkisästi, mutta että niillä on saatu paljon kalastajia mukaan harrastukseen. Ja se on tietenkin täysin positiivinen asia. Silloin elävöity myöskin taloutta, monen kalastusliikkeen taloutta tässä viime vuosien aikana hyvinkin vahvasti. Ja varmaankin tietää, niin se ei mikään kultakaivos ennestään, että se, että ollaan saatu sinnekin jotain positiivista pöhinää, niin on pelkästään hyvä asia. Mutta ne niin kuin kolikon kääntöpuoli on sitten se, että aika paljon näkee näitä, jotka on 3-4 vuoden aikana ruvennut kalastaan, niin siellä ei olla hirveästi opittu niin kuin kantapään kautta mitään, että ei osata esimerkiksi niin simppeliä asiaa heittokalastuksessa, kun ladata vapa-heittoon. Sun ei ole käytännössä koskaan tarvinnut heittää yli 20-metristä heittoa tai 10-15 metristä, niin se on enemmän sellaista niin kuin vippaamista jollain harjan varrella. Sitten kun lyödään pöntöt kiinni ja lähdetään kalastamaan kilpaa sokkona, niin sitten pitäisi niin kuin heittokalastaa Kaislan reunaa tai jotain kivikkoa ja muuta. Niin semmoinen niinkin yksinkertainen asia kuin heittotekniikka, niin se on täysin uutta. Tämä on nyt hyvin periaatteellinen, koska asiahan ei ole ihan näin yksinkertainen, mutta tämä on vähän tämmöinen kärjistys, mitä on saattanut jostain palstoiltakin ehkä lukea. Mutta periaatteessa lyömällä vaan kättä tarpeeksi syvälle taskuun ja ostamalla nämä laitteet, niin joku uusi kalastajahan pääsee hyvinkin äkkiä sitten jo niin kuin kalastamaan näitä oikeasti isoja kaloja. Ja sitten välttämättä ne kalan käsittelytaidot tai sitten muuten vaan taidot vesillä olemista ylipäätänsä ei ole ehkä ihan vielä sillä tasolla, mitä ehkä soisi olevan sitten siinä vaiheessa, kun lähdetään niitä isoja kaloja oikeasti niin kuin
tavoittelemaan ihan niin kuin pääsääntöisesti. Joo, no kärjistetysti sen voisi tietenkin näin sanoa. Sama hengenveto, mutta täytyy sanoa, että vaikka mulla livet veneessä on ja en niinkään ehkä jotain yksittäisiä kilpailuja lukuun ottamatta, niin yritä kalastaa yksittäisiä kaloja, oli ne sitten minkä kokoisia tahansa. Mutta livestä on mulle aivan, se on niin kuin täysin ylivertainen hyöty mulle vesillä liikkuessa ja kalapaikkojen etsinnässä. Se on niin kuin korvannut se live on mulla korvannut siinä mielessä, että mä en enää etsi niillä kaloja, vaan mä etsin niillä niin kuin alueita. Täällä esimerkiksi Vaasassa aika kivikkoisessa vedessä välillä mennään, niin joku live tuolla palhalla, niin todennäköisesti sillä on jokunen potkurilapa pelastettu. Ja sitten se, että esimerkiksi ahvenkalastuksessa, miksei haukikalastuksessakin, niin monesti haetaan jotain vedenalaisia kivikkopohjia tai patteja tai muuta, niin se on tuonut siihen niin kuin aivan älyttömän lisän mulle tuohon sokkokalastukseenkin. Eli aika paljon mä etin ahvenkalastuksessa livelle, ajelen pitkin selkiä ja sitten kun mä löydän jonkin kivan näköistä kivikkoa, soraikkoa, pattia, penkkaa, miksikä nyt kukin, mitä etsii mistäkin vesistä ja miksikä nyt kukin niitä sanoo, niin sitten pöntöt periaatteessa kiinni, ettei ne nakuta ja sitten lähdetään ihan sokkokalastamaan sitä aluetta. Et sekä hyvässä että pahassa, niin se live on ollut tässä mukana, mutta puhtaasti kyllä tämmöinen täsmäkalastus, niin ainakin itsellä siinä on niin monta tuntia nyt tuli sitä vatvottua, että omasta kalastuksesta on jäänyt vähän pois. Tosin kunnioitan aivan täysin niitä, jotka vieläkin sitä haluaa tehdä, että eihän tässä kalastuksessa mitä oikeita tai vääriä ole kukin tavallaan. Nyt siinä tietyn, onko se joku Spider-Man vai mikä joskus sanoi, että miten se nyt sanoi, että suurta vastuuta, jos on suuri joku With voima, great power on comes suuri. great responsibility. Juuri näin. Yritin suomentaa jotenkin nätisti. Mutta se kuulostaa tyhmältä suomeksi, että se on englanniksi parempi kyllä. Joo, ei, mutta no niin, monet muutkin asiat, mutta juuri niin kuin sä sanoit, eli se tuo myöskin jonkinlaista vastuuta kyllä sille kalastajalle, varsinkin oikein taitavalle live-kalastajalle, että siinä täytyy, kun me ruvetaan oikeasti kikkailemaan aika isojen yksilöiden kanssa, mitkä on niin kuin monen vesistön kannalta aika tärkeitä kaloja, niin siinä täytyy niin kuin 2 kertaa miettiä, että kannattaako ihan jokaista silppua heittää, tai tarviiko ihan jokaista kalaa kalastaa ja onkin ylös sieltä. Ehkä tässä on nyt se, että some-maailma tänä päivänä on niin älyttömän vahva, ja jopa osittain niin kuin semmoinen kilpailukenttä, eli siellä niin kuin mittaillaan, että kuka on saanut kuinka pitkiä kaloja, ja sitten määritellään itsemme kalastajina, että kuka on saanut enemmän ja kello on isoin kala ja muuta, mutta sehän ei oikeasti niin kuin kerro mun mielestä siitä kalastajasta yhtään mitään. Tuolla voi olla joku, joka saa useamman kymppihauen päivässä ja sitten hän on 200 päivää vuodessa ulkona. Se ei edelleenkään mun mielestä kerro hänestä kalastajana muuta kuin se, että hän yksinkertaisesti kalastaa sillä tavalla ja tavoittelee vaan niitä isoja ja hakee vaan niitä isoja. Ja hän on hyvä siinä live-kalastuksessa esimerkiksi. Mutta sitten tullaan taas siihen, että jos ajatellaan tämmöistä perinteistä kalastusta, eli mennään mies-miestä vastaan ja vapaa vastaan tonne, niin se on enemmän sääntö kuin poikkeus. Että se vanha gaardi vielä, joka on kalastanut siihen aikaan ennen tätä niin kuin teknologiavyöryä, niin ne on aika korkealla palkintopalleilla silloin. Että se jonkinlainen vesistöjen ymmärtäminen ja tietämys ja tekniikka ja kaikki niin kuin koko paketti on enemmän kunnossa mun mielestä sellaisilla. Ja olen erittäin kiitollinen siitä, että tavallaan on saanut kuulua siihen sukupolveen, että on oppinut oikeasti kalastamaan perinteisin menetelmin niin kaikista aidoimmillaan ilman mitään tekniikkaa, ilman mitään muuta. Eli jos tämän niin kuin tiivistää tuolla lyhkäisesti, niin liven käytössä on paljon vastuita, mutta siitä voi oppia paljon, mutta suositus vahva sille, että aloittaa ihan perinteisin menetelmin tämän harrastuksen. Niin, mikä nyt sitten on, niin mä tulin siihen, että mikä on oikein ja väärin, se on vaikea sanoa kenenkään muun puolesta, että mitä mä voin vaan suositella, että oikeasti jos haluaa kalastusta kokeilla, niin
ei ehkä heti ensimmäisenä ole somessa katsomassa, että mitä kaloja muut saa ja minkälaisia laitteita ja välineitä muilla on, vaan oikeasti niin kuin vähän itse ajattelee ja miettii, että mikä olisi niin kuin itselle mieleistä. Ja sitten niin kuin lähtee kerryttämään sitä oppia sitä kautta. Ja sitten jos se maistuu ja se tuntuu, että ne haasteet on selätetty, niin sitten ehkä lähtee vähän kasvattaa sitä niin kuin kokonaisuutta. Mutta semmoinen, että otetaan niin kuin, lähdetään uuteen harrastukseen jonain parikymppisenä armeijaan just uloskäyneenä jätkänä, joka enemmän tai vähemmän tuilla asuu kotona, niin sitten vaskotaan siitä pankkilaina käteen ja haetaan joku maailman vehkeet sen takia, että päästään niin kuin mittailemaan netissä, niin sehän on aivan nurin kurin se koko niin kuin paketti siinä, että ei se niin kuulu olla. Joo. Ehkä vähän väärä lähtökohta siinä mielessä sitten. Mennään vähän tuohon sun kalastukseen takaisinpäin, niin sä oot paljon aikaa viettänyt vesillä ja varmasti saanut paljon isoja kaloja, niin ei välttämättä tarvi olla koko järjestyksessä, pituusjärjestyksessä, miten vaan itse arvotat, niin sanoppa hei, mikä on sun tämmönen oman elämän Big Five, eli nyt näistä nykyisistä kalastuskisaformaateista tuttu. Pistit pahan. Mä en ole koskaan ollut mikään sellainen, että mä oon saanut isoimpia kaloja ja eniten ja noin. Mä oon ensinnäkin osasyy on siihen, että mä oon viettänyt elämäni täällä Vaasan merialueella, mikä nyt ei ole tunnettukaan siitä, että täällä mitenkään älyttömästi on sitä isoa kalaa. Ja sitten se, että tuossa aika montakin vuotta sitten mä lopetin oikeastaan mittaamisen ja punnitsimisen, että sitten totta kai sitä tulee vielä tehty paljon kilpailuissa, tämmöisissä kuvauksissa ja muissa tulee mitattua ja punnittua, mutta vapaa-ajalla vähemmän. Ja erityisesti nyt, kun on sitten järvillä pyöritty viimeiset 3-4 vuotta noiden livejen kanssa, niin kyllä semmoisia 120-senttisiä plus-miinus kaloja, niin onhan niitä kymmeniä, eikä niitä ole periaatteessa tarvinnut. Se on vähän silmämitaa ja puntari ja laatikkoon, että se on vaikea sanoa, mutta on mulla edelleen siis, kyllä mä muistan niin kuin isoja kaloja, en välttämättä niitä kaikista isoimpia, koska mä en ole ehkä osannut sillä hetkellä antaa sille hirveästi niin kuin painoarvoa justiin, että jos mä oon esimerkiksi livellä se heittänyt, niin se ei ole mulle tuntunut sellaiselta samalta, mutta muistan kyllä mitanneeni ja punninneeni kaloja. Ja niitä, jos pitäisi niin kuin lähteä luettelemaan, niin totta kai ensimmäinen kymppihauki on elävänä mielessä Nauvon vesiltä silloisen giganttiaikaisen kollegan kanssa. Hän oli sieltä, ei nyt paikallinen, mutta oli nuoruutensa siellä kaverinsa mökillä ollut ja hän lähti sitten opastamaan mua sinne ja meillä oli semmoinen vuokrasoudari, millä vedettiin siellä ja silloin saan ensimmäisen kymppikalan, niin tämä on varmaan 2000-luvun alkupuolta. Ja sitten on ollut toinen niin kuin elävänä mielessä on niin ensimmäinen kymppikala kotivesiltä. Ja syy, miksi puhun niin kuin kiloissa on se, että tämä mittaaminenhän on niin kuin tavallaan aika uuden aikainen ilmiö. Eihän 10 vuotta, 15 vuotta kukaan mitannut kaloja. Sen takia mä ehkä enemmän painon kautta menen ja muutenkin mun mielestä paino on. Mä otan mieluummin niin kuin äärilihavan 90 kuin jonkun sellaisen pikkujoulukravatin, joka on 120, mutta ne ensimmäiset kymppikalat kotivesiltä, missä on niin kuin elämänsä kalastanut, niin se tuntuu niin kuin mahtavalta. Se on iso onnistuminen, ehkä yksi tärkeimpiä kaloja ja tuntuu isommalta kuin kaikki ne muut isot, mitä on saanut. Vaikka ne muut isot on voinut olla useamman kilon painavempia, mutta kumminkin niin kuin päällimmäisenä mielessä on ne kalat. Sitten on muita kalalajeja, mitkä on jäänyt mieleen. Ahvenia isoja, yli 50 senttisiä on saanut ihan sokkona. Se on ollut niin kuin aivan älytön onnistumisen tunne. Ja sitten olen ollut siinä kiitollisessa asemassa, että olen päässyt Inasen ulkomaillakin kalastamaan. Niin esimerkiksi viime kaudella niin semmoinen vajaa 20-kiloinen catfish, eli monni, mikä siis on aika pieni monni oikeasti siihen nähden, mitä siellä ui, mutta mullehan se oli valtava. Se oli ensimmäinen, mitä mä koskaan sain. Ja mä vedin sen bokserit jalas kumiveneestä 4 yöllä pilkkopimeässä siellä virtaavasta joesta jossain tsekkiläisessä luostarikylässä. Eli se on niin kuin tämmöiset, mulla on ehkä enemmän jäänyt mieleen tämmöiset niin kuin kokemukset. Joo. Ei niinkään ne isot kalat, vaan jotain muuta merkitystä sen ympärillä. Että justiin ehkä ensimmäinen iso ja ensimmäinen iso kotoa ja ensimmäinen iso jotain muuta lajia.
ei niinkään se, että mä en ihan rehellisesti, että jos nyt pitäisi joku semmoinen top 5 sanohaukia, niin varmaan yli 600 senttiä. Ja sekin on mun mielestä hyvä luku, mutta kun tänä päivänä justiin kun katsoo, niin eihän se ole niin kuin mitään. Sehän on ihan perushommia, mikä on täysin absurdia, että mihinkään tämä on mennyt, että joku 600 lappu hauessa elämän top 5, niin on niin kuin, ei käytännössä riitä tänä päivänä edes yhden viikonloppukisan voittoon. Se vähän kertoo siitä, että kuinka paljon se on edistynyt toi kalastusosaaminen kyllä, ja sitten tekniikka tullut siihen toisena tekijänä. Kyllä, mutta nyt kun tätä nauhoitetaan, niin tuossa justiinsa viikonloppuna itse asiassa oli toi somehaukikilpailu, missä mentiin nimenomaan merialueella ja ilman mitään live-laitteita, niin siellähän se voittotulos taisi olla inan päälle 5 metriä. Et ei nyt ihan metri niin kuin tosta lukemasta jäätiin, mutta sanotaan tuollain sokkona yhdessä päivässä 5 metriä, niin kyllä mä luulen, että se monelle ihan kelpo suoritus kuitenkin olisi tälläkin hetkellä, että Joo, kyllä jos mä lähtisin tuosta nyt merelle sokkokalastaan, niin jos mä vedän 5 päivän, niin kyllä se on niin konjakki illalla, että ei se niin kuin ole edes joka vuotista herkkua. Sen verran pitää olla niin kuin rehellinen, vaikka tässä kukin yrittää pökittää itseänsä, mutta semmoinen, joka väittää, että vetää mereltä 5 joka kerta, niin hän valehtelee. Se on pommi varmaan. Mutta toi oli oikeastaan ehkä vähän just sitä, mitä mä lähdin hakemaan tuolla Big Five-idealla, että just se, millä itse arvottaa, ja nimenomaan se on hienoa, että sä lähdit nimenomaan tämmöisiä kaloja tuohon hakemaan, mistä sulla on jäänyt niin kuin joku elävä muistikuva tai tämmöinen niin hyvä kokemus siinä taustalla, ei niinkään sitä puhdasta kokoa. Mutta nostit ensimmäistä 10 kotivesiltä, niin kyselen siitä vähän lisää, niin oliko kyseessä syyskala vai kevätkala ja mitä vuotta tai aikakautta silloin suurin piirtein elettiin? Täytyy sanoa, että en muista vuotta. Ehkä 10 tai 5. No 10 täytyy olla lähempänä, Herra Jumala, mutta siinä oli muitakin niin semmoisia hauskoja. Se oli toukokuussa. Se oli kutenut kalaa, kun ongittiin. Ja mä olin mun isän kanssa kalassa silloin. Me molemmat osallistutaan tuollaiseen heittokalastuskilpailuun tässä Vaasan vesistöllä. Ja nyt kun puhutaan Vaasan vesistössä, niin mä en puhu mistään ulkosaariston kirkkaista, haukirikkaista alueista, vaan puhun oikeasti, niin kuin, että heitetään kaupungin selkää molemmin puolin. Eli ei niin haukitiheitä aluetta, aika sameita vettä, ei aina niin juhlakalastusta. Monella on iltakisoissa jopa vaikea saada joku 5 hauen lappu täyteen, vaikka ei ole alamittaa. Se kertoo siitä, että se ei ole ihan niin kuin yhtä haukitiheitä. Niin siltä alueelta mä sain sen kalan, se oli 11,6 muistaakseni, niin se oli mahtava tunne onnistua niin kuin lähtökohtaisesti huonommilta vesiltä kuin mitä ehkä tuolla muualla tällä alueella on. Ja sitten mulla oli isä mukana, joka mun kanssa nyt on pian 20 vuotta pyörinyt kalastushommissa, ollaan kisattu yhdessä ja pidetään venetalleja yhdessä ja muuta. Että hänkin pääsi näkemään sen tapahtuman ja taisi olla ensimmäinen niin kuin varmistettu yli 10 kala, kun hänkään koskaan niin kuin näki veneessä punnittavan tai mitattavan. Siinä oli niin kuin, sekin teki siitä erikoista. Ei ehkä niinkään se, että se oli niin kuin se tilanne, se paikka ja se seura, mikä teki siitä mulle ehkä tärkeämmän kuin se kalan koko. Nimenomaan se kokemus siinä, mikä kollektiivisesti oikeastaan tuli. Aiempi vieras, eli Solosen Juha mainitsi, että hän oli sun vieraana ollut veneessä, ja mulle itselle jää vähän semmoinen fiilis siitä, että sä teet opashommia, mutta valasit tuossa ennen nauhoituksia, että näinhän asia ei tosiaalisesti ole, niin mikäli jollakin mulla on tämmöinen käsitys jäänyt, niin avaatko sitten vähän tätä hommaa? En ole tosiaan kalastusopas. Monella, mä ymmärrän sen, että se monella on semmoinen vakaa uskomus, erityisesti näiden formaattien kautta ja muuta, kun tuntuu, että se on niin kuin pääsääntöisesti kalastusoppaita, jotka niissä on tavalla tai toisella mukana, ja siihen on tietenkin, se on
selkeä syy, miksi näin on. Ne on paljon vesillä ja ne osaa ja ne pystyy myöskin markkinoimaan huomattavasti tehokkaammin kuin tämmöinen tasamaan tallaaja, mutta en ole kalastusopas. Omistan kyllä kaikki materiaalin, että mä voisin käytännössä itseni viralliseksi kalastusoppaaksi. Pystyisin lukemaan itteni todennäköisesti aika nopeastikin tänä päivänä, kun se valitettavan vähän vaatii. Mun mielestä kalastusopas ensinnäkin tarvii jonkinlaista niin kuin taustakokemusta ja muuta, että joku pystyy niin kuin kalastuksesta vähänkin kiinnostunut, pystyy jostain perushaalarihommista hyppään kalastusoppaan alle vuodesta ja sitten lähdet viemään niin kuin ihmisiä rahaa vastaan kalaan, niin se ei ole mun mielestä ihan niin kuin hyvä asia, koska sillä ei taata mun mielestä niin kuin vuosien oppi pitäisi olla siinä. No, se on eri asia, mutta tosiaan en ole jossain vaiheessa mulla oli mielessä, että mä lueskelin itseni kalastusoppaaksi ja rupean tekemään osa-aikaisesti vähän keikkaa. Mutta sitten tuli perheen lisäystä ja sitten tuli uusi työtoimenkuva, niin ei yksinkertaisesti ei aika riitä. Mä tiedän kalastusoppailla viikonloppupainotteinen homma ja muutenkin täyspäivätyö ja muksut kotona ja perhe, niin siitä ei tulisi yhtään mitään. Ja sitten mulla on ehkä ollut viime aikoina, kun mä oon ajatellut asiaa, niin semmoinen pieni pelko, että söisikö se sen viimeisenkin kipinän omasta kalastuksesta. Että jos tämä nykyinen jo konttorirottahan mä oon ja reppuri siinä mielessä, mä istun paljon maantiellä ja käyn kalastusliikkeitä läpi, mutta se, että jos se jo tavallaan omasta kalastuksesta pystyy syömään niin paljon, niin söisikö se sen lopullisenkin liekin, jos siellä oikeasti olisi niin kuin aamusta iltaan asiakkaiden kanssa, että missä vaiheessa jaksaisi sitten itse lähteä kalaa. Joo, kyllä siinä on varmaan sitten vähän kanssa ne omat haasteensa, sitten siitä se oma into siinä pysyy, kun yhdistää sitten kaikkeen muuhun tuommoiseen toimintaan. Mutta nykyisessä toimissahan sä oot päässyt sitten kuskaamaan erinäisiä vieraita vesillä, niin onko näistä reissusta jäänyt jotain erityisen hyvää tarinaa mieleen sitten? Että joko tullut joku hieno onnistuminen tai sitten jotain muuta syytä taustalla, minkä takia reissu on jäänyt hyvin sit muistiin. Joo, totta kai niitä on kaikenlaisia. Syy, miksi mä ylipäätään olen vieraiden kanssa vesillä ja miksi ehkä monet mieltää mut oppaaksi on tietenkin se, että mun nykyinen työtoimikuva vaatii, että mä teen paljon markkinointia ja kun mulla on portfoliossa vajaa 170 asiakasta Suomessa ja Ruotsissa, niin aika paljon tulee sitten heidän kanssa käytyä kalassa siinä mielessä, että tehdään yhteistä markkinointia ja näin poispäin, niin on päässyt erinäisten kalastajien kanssa ja erinäisten kalastusyritysten henkilöstön kanssa käymään paljon vesillä ja kyllähän siinä tietenkin aina ne taltioidaan, paljon on tuolla netin syövereissä. Jos nyt pitäisi jotain tämmöistä, niin kuin mikä elävästi on jäänyt mieleen, niin mä muistan tästä on vuosia, mä olin varmaan Kurrissa silloin vielä töissä, niin suuri salaisuus, että Pierre ja Trumman, CVC, rakkaat velikullat, on ollut kuvaamassa kalastusformaatteja täällä meillä päin Suomessa ja ihan tuossa mun kotivesistöissä, niin silloin mä pääsin heitä vähän auttamaan sen suhteen, että löydettiin oikeat vesistöt ja vähän missä kannattaa ajella ja näin, mutta sitten heillä oli semmoinen kuin järvipäivä ja mä muistan sen, kun Trummani taas olla vähän väsynyt, pistetään ranskalaiseen rattiin sitten ja me lähdettiin Jallasjärven ABCltä, oltiin syömässä siinä ja lähdettiin sitten painaa ramppia alas, niin Trummanilla oli se varmaan 3-tonninen Larssoni perässä ja sitten vähän optimisesti katsottiin, että toi rekka on aika kaukana, ettei se siitä mihinkään kerkeä ja sitten se paino kaasua siihen siitä rampilta alas ja meinattiinhan se rekka tuli sieltä varmaan 890, niin eihän me päästy mihinkään silloisella veturilla, niin meinattiin jäädä rekan alle siinä heti ensimmäisenä. Se rekka väisti meidät just vasemmalta puolelta vastaan tulevien kaistalta ja mä ajattelin, että me kuollaan tähän paikkaan. Ja hirveä paniikki, adrenaliini kaikilla, että ei helvetti, tästä tulee niin kuin iso homma vielä. Ja no sitten onni epäonnessani, tai onni ylipäätään, että siinä ei mitään käynyt eikä tullut kukaan vastaan. Ja siitä päästiin noin ehkä pari kilometriä eteenpäin, niin sitten rupesi hirveä kolina kuuluu
venekärrystä ja laakeri meni ei muuta kuin sivuun semmoiselle P-paikalle ja nämä sitten velikullat niin päätti keskenään, että ne hoitaa tämän kuntoon. Mulla oli enemmän semmoinen vähän niin kuin tulkkifiilis vaan siinä, että mä olin vaan mukana ottamassa. Ja, trummani meni venekärryn alle katsoen, että pystyisikö hän jotenkin, niin kuin, että onko se ylipäätään laakeri, onko se jarrut vai mikä siellä on nuttanut. Ja sitten se ei oikein liikkunut mihinkään se venekärry, niin trumman huusi Pierrelle, että me hyppääpä autoon ja paina vähän kaasua, että aja niin kuin vähän eteenpäin. Että hän yrittää kuunnella, mikä siellä on. No ei se siinä on niin vähän vissiin kielimuuri tai jotain, mutta Pierre pisti sitten niin kuin painaa kunnolla kaasua ja lähti niin kuin ajamaan eteenpäin kymmeniä metrejä. Ja trummaan roikku sieltä akselista kiinni ja raahautui asfalttia pitkin ja yritti, ettei jalat mene sinne renkaiden alle. Ja mä juoksin sitten auton perässä ja huusin, että pysähdy. Ja sitten hän loppujen lopuksi pysähtyi ja siinä oli sitten niin kuin kaikilla, en tiedä pitäisikö itkeä vai nauraa, vai siinä oli vähän ensin hermostuneisuutta ja sitten siinä vähän lepyteltiin ja sitten siellä halailtiin, että kukaan ei kuollut. Et siinä oli niin kuin, täytyy sanoa, että siinä rupesi niin kuin huomaan sen, minkä on itse ehkä huomannut nyt vuosien varrella, kun on monessa formaatissa ollut mukana, että kuinka raskaita henkisesti ne on, että painetaan viikkotolkulla treeniin aamusta iltaan, siirrytään öisin autolla ja sitten kuvataan päivisin ja muuta. Et siinä oikeasti niin kun kaikki hoksottimet ei ole välttämättä aina ihan täysin mukana. Ja sen mä oikeastaan opin vasta sitten, kun mä itse rupesin noita formaatteja kiertämään, että niin kuin poikki ja loppu, niin mentaalisesti kuin fyysisesti sä voit olla sellaisen rupeaman jälkeen. Että jokainen tietää, joka on aamusta iltaan ollut kalassa, pääsee kotiin, niin kyllä uni maittaa tai vähintään sohvalle. Siihen kun laitetaan sitten, että siihen on välinehuollot ja muut, tehdään sitten yö myöhään ja sitten lähdetään aamusta uudestaan. Sitten sä vedät sitä rumpaa 2-3 viikkoa, niin kyllä siinä niin kuin varmaan ihan kullekin on jotain sattunut tai on ollut läheltä piti tilanteita. Mutta se on sellainen, mikä mulla on jäänyt niin kuin näistä vieraista mieleen ehkä elävimmin. Ei maailman positiivisen muisto, mutta edelleen sille nauretaan joka kerta, kun me nähdään nämä joko Ruotsin-messuilla tai sitten viimeksi täällä Vaasassa oli viikonloppuna. Joo, mukava. Aika on vähän kullannut muistot, että se ei ole enää niin paha kuin se oli silloin. Joo, näinhän se tuppaa olemaan, että se kultaa noita muistoja ja varmaan aina kun sitä paikasta ohi ajelet, niin varmaan vähän kattelet siihen kohtaan, että joo, tosa toisin kävi. Joo, ja sitten tässä kärryhän meni rikki, ei sillä liikuttu enää mihinkään, ja seuraavana aamuna piti 7 olla vesillä ja 8 alkaa Flyburst Jerkin kuvaukset, niin me lähdettiin sitten yötä myöten ajaa takaisin Vaasaan, niillä jäi vene, koko paketti sinne maantielle johonkin, ja me oltiin varmaan joskus 4 aamulla Vaasassa vasta, kun me yritettiin sitä niin kuin setviä siellä pitkin kyliä jossain, missä päin Suomeen nyt oltiin, ja yritettiin setviä siellä ja käydä koputtaa sovia ja pysäyttää autoja, että voisiko mistään saada jotain apua. Ja ei löydetty apua, niin päätettiin sitten jossain vaiheessa, että ei tästä tule yhtään mitään, että nyt täytyy soittaa Vaasaan ja järjestää vene sieltä. Niin tuommoiselta paikalliselta kalastusoppalta järjestyi semmoinen Rönkvistin 16 vene, mikä tietenkin täällä päin niin kuin kova suudos, joka toisella tuntuu sellainen olevan. Ja 4 oltiin Vaasassa aamulla, niin koppastiin Mille, eli silloisen Flyburst Jerkin kuvaa ja pyytiin lentokentältä. Sitten mä vein ne sinne kohteeseen ja ne hyppäs periaatteessa samoilla silmillä siihen veneeseen ja se on hauska, koska sehän on YouTubessa totta kai, en muista miltä vuodelta, mutta ne vetää sellaisella nyrkkiankkurilla ja kalastaa määrää ja voittaa kyllä sen päivän aika suvereenistikin, että sinne kun on niin epäonnessa, niin se muuttuu iloksi se koko homma sitten. Ja siinä päivänä, kun ne kuvasi, niin sitten järjestettiin siellä sitten jossain maantien varressa niin heille uutta laakeria kärryyn ja ne pääsi jatkaa sitten matkaa pohjoiseen, ne taisi siitä lähteä ja olisiko ollut juuri se vuosi, kun ne sitten sieltä pohjoisesta saalisti tämän surullisen kuuluisan Sirpan. Joo, täytyy varmaan käydä virkistämässä muistia koska ei ollut jäänyt mieleen, että tämä tiimi oli rönkkärillä jollain kaudella ollut, mutta täytyy käydä varmaan kurkkimassa.
Joo, siis saat mennä 10 vuotta takaspäin. Joo, kyllä. Joo, on sekin formaatti aika kauan aikaa tuossa ollut kyllä, niin varmasti. Noi kisat kun tuli noin puheeksi, niin millainen näistä omista noin kisoista on tietysti kahden tyyppisiä kisoja varmaan, missä oot ollut nyt mukana. On niitä, mitä on kuvattu ja niitä, mitä ei ole kuvattu, niin mennään ehkä aluksi noihin, missä ei ole ollut kamerat mukana. Et mitä erilaisia kisoja nyt on tullut sitten kierrettyä, että varmaan HK Open nyt varmaan on semmoinen, mikä monella hauenkalastajilla on, mikä on tullut kierrettyä, ja vaasalaisena varmaan toi, jos et ole ollut mukana järjestämässä ja sitä vähän estynyt, niin toi Kurrekappi on varmaan siellä päin, mutta onko muita? Joo, täytyy sanoa, että me ollaan erittäin aktiivisia tällä koko Pohjanmaan seudulla järjestämään kalastuskilpailuja, erityisesti heittokalastuskilpailuja, että uskallan väittää, että niin kuin väkilukuun nähden ja alueeseen nähden, niin meillä on eniten yksittäisiä heittokalastuskilpailuja, erityisesti CR-heittokalastuskilpailuja varmaan koko Suomen maalla. Tuossa olisiko muutama hassu vuosi sitten, varmaan 2-3 vuotta sitten laskin, että mullakin oli täällä paikallisesti yli 14 kilpailua, mitkä oli puhtaasti hauen heittokalastuskilpailuja, CR-kilpailuja, joko Vaasassa tai sitten plus miinus 100 kilometriä. Sen sanottua, niin totta kai on osallistunut myöskin muutaman kerran HK Openiin. Monesti mulla on ollut justiin niin, että se on päällekkäin jonkun muun kanssa, jotain kuvauksia tai muuta. Onkohan mä 2 kertaa ollut mukana, en muista, mutta erittäin vähän. Ja osa syy myöskin siihen, tai osa syy siihen on se, että kun meillä on niin paljon niitä paikallisia kilpailuja täällä, niin mä en ole nähnyt oikein syyksi lähteä reissaan kilpailujen perässä ympäri Suomea, että aika paljon paikallisesti ollaan oltu. Ja täytyy sanoa, että niin kuin yleensä puhutaan nyt semmoiset pienet paikalliskilpailut, että kun mennään niin kuin kunnolla ottaa mittaa johonkin tuonne, missä tulee koko kerma, niin meillä on erittäin kova taso täällä paikalliskilpailuissa. Että aika monet kovatkin haukimiehet ja naiset on tullut tänne ja noihin paikalliskilpailuihin ja huomaa, että herra Jumala, täällä 12-vuotiaat jollain 370 soudarilla, niin oikeasti tietää, mitä ne tekee. Ja täällä on ihmiset tietää ajat kalastanut ja ne osaa vedet ja ne tietää, mistä sitten lähtee hakemaan. Että täällä on erittäin kova kilpailullinen taso. Sekin on osa syy, miksi mä en näe välttämättä syytä lähteä niin kuin hirveästi ajaa sen kilpailun perään. Ei kannata tulla niinku henkseleitä paukutelle ainakaan sit kokeilemaan, että voi olla, että lähtee sitten hopeet kaulassa, jos pääsee palkintopallille ollenkaan. No, totta kai siis näin vois kärjistäen sanoa, ei sen sitä tarkoita, että ei joku voisi täällä pärjätä, mutta historia nyt on vaan osoittanut sen, että siihen on joku tietty syy, miksi monesti ne samat joukkueet on aina siellä kärjessä. Ja ne samat joukkueet, jotka esimerkiksi täällä paikallisesti kärjessä on monessa heittokalastuskilpailussa, niin ne myöskin sitten pärjää muualla niissä heittokalastuskilpailussa. Että, ehkä ainut poikkeus, kun mennään järvioloihin, niin sitten rupeaa tulemaan tällaista eri porukkaa, jotka niissä pärjää, mutta täytyy nyt tähän hengenvetoon mainita, että joku Kalle Paavola, niin joku kun sen käy jossain järvikisassa kätteleessä, niin hattua nostan, että pidän häntä tämän maan kovimpana yksittäisenä kalastajana. Niin, Kallehan on pärjännyt myös näissä kansainvälisissäkin formaateissa ihan, niin kyllä joo vaatii vähän taitoa, että hänet pystyy sitten kisassa voittaa. Tosiaan enemmän ehkä tuolla järjestävällä puolella on ollut sitten näissä kisoissa, mitä ei kuvata, mutta sitten kun on ollut tuolla kameran edessä, niin missä kaikissa kisoissa oot ollut? Kaikki lähti siitä, että oltiin Predator Mastersissa mukana. Heinosen Antti ja minä oltiin Abu-tiimissä. Ja sitä kesti muutama vuosi sitten. Taisin siinä välissä, kun sitten tuli Every Pike Counts, ja Urpo erämiesten formaatti. Ja sitten seuraavana hyppäsin Predator Mastersiin mukaan ja sitten ihan viimeisimpänä
taitaa olla tuo Every Purge Counts. Saatan nyt unohtaa jotain, muistaakseni 4 eri niin kuin ohjelmaformaatissa on ollut mukana ja osassa niitä niin totta kai useamman vuoden. Et nyt kuvataan luonnollisesti taas tulevalla kaudella, tai nyt tällä kaudella kuvataan tuossa enemmän syksyä kohti uusia formaatteja tai vanhoja, mutta uusia kausia, niin en lähde arvuuttelemaan, mutta olisiko kyllä niitä, rupeaa menemään, että yli 10 on ollut jo, ehkä jopa 15 kautta, en muista mitä kaikki. Se vähän niin kuin, se loppujen lopuksi rupeaa vähän niin kuin jotenkin sekaantumaan ja sulamaan yhteen kaikki ne, että ei meinaa itsekään muistaa minä vuotena oli missä ja mitä teki milloinkin ja mitä sai mistään. Ja vielä se sama hengenveto on sanottava, että eihän me koskaan joukkueet, missä mä oon ollut mukana, niin ei me nyt ollut profiloitunut siten, että me niin kuin ollaan mikään varten otettava kärkitiimi, vaan enemmän se, että pyritään oikeasti tuomaan ensinnäkin sen meidän sponsoroivan ja meidät siihen niin kuin mukaan maksavan tahon agendaa esille. On se sitten jonkun tuotteen osalta tai fiiliksen osalta, ja sitten se, että halutaan levittää kalastuksen ilosanomaa kaikille, tehdä sellaista viihdettä, mitä me itse tykätään katsoa, niin sellaista me myöskin halutaan ihmisille tehdä, ja uskoisin, että ollaan suhteellisen hyvin siinä onnistuttu, ainakin palaute on ollut erittäin positiivista. Kyllä. Varmasti ja kyllähän noi taitaa tästä tällä hetkellä molemmat olla ne ainoat tällaiset kisaformaatit Suomessa, mitä kuvataan. Nimenomaan toi Canal Outdoor ja sitten urpoerämiesten. Nyt tulee ainakaan tällä nopeasti tuu mieleen toista, että sitten mennään melkein jo taas tuonne Itämeren toiselle puolelle, että siellä niin on myös näitä vastaavia samanlaisia sitten useampi. Mutta vähän tällainen taustoja, niin kuinka paljon siinä sitten tulee ennen noita kuvauspäiviä kisoja, niin tehtyä mitään preppausta, käytyy vesistöjä läpi, että missä käydään ja ylipäätänsä kuinka paljon saatte niin kuin tietoa etukäteen siitä. Onko nämä tämmöisiä asioita, mitä voi paljastaa, mutta ei vaikka kysyä tässä kohtaa, mutta... Onhan ne treenit mittaavia. Ei siitä pääse mihinkään. Siis varmaan lyhyimmät treenit, mitä ollaan vedetty, niin on justiin 3 päivää, eli päivä per vesistö. Mutta sitten on ollut joskus tällaisia älytreenejäkin, jotka on yhdistetty omaan vapaa-ajan kalastukseen, eli on joku esimerkiksi kesäloma sopinut, niin kyllä varmaan Predatorin tuossa muutama vuosi sitten, niin taisinko mä joku 13 päivää vetää treeniä, ja osittain saadaan, siis se riippuu vähän ohjelmaformaatista, ollaan usein saatu tietää jo erittäin hyvissä ajoin, mitkä on ne kalastusalueet, mitkä on ne lähtörampit, ja sitten kukin treenaa niin paljon kuin haluaa, ja kyllä se niin kuin esimerkiksi sillä hetkellä, kun mä vedin sen 13 päivän treenin, mikä tuntuu ja kuulostaa aivan hullulta, niin yhtä lailla siellä oli veneitä jo vesillä, muita kilpailijoita, kun mä sinne menin, ja oli ollut jo useamman päivän, eli tämä ei ole edes niin pahimmasta päästä. Sitten on olemassa totta kai näitä formaatteja, niin kuin viime kauden Predator Masters, missä meille kerrottiin käytännössä, olisiko niin ollut, että maanantaina oli siirtymäpäivä sinne kohteeseen ja tiistaina alkoi kuvaukset. Me saatiin sunnuntai-iltana tietää, että mihinkä päin Suomeen me ylipäätään edes lähdetään ajamaan. Et meitä oli ennakkovaroitettu, että ottakaa se koko maanantai niin kuin siirtymäpäiväksi, mutta mä en tiennyt, että lähdenkö mä niin kuin johonkin Lappeenrantaan vai lähdenkö mä Utsjoelle. Ei mitään havaintoa. Ja sitten tuli tietoon, että mennään pohjoiseen. Maanantaina ajettiin sinne ja käytännössä vailla minkäänlaista treeniä, tai ei edes käytännössä, vaan vailla minkäänlaista treeniä, niin suoraan kuvauksiin. Se oli kiehtovaa. Siinä on oma mystiikkansa, ja ehkä se siinä mielessä oli hyvä idea, että se oikeasti antaa katsojille paljon osviittaa ja oppia siitä, että miten sä avaat vesistöjä ja miten eri joukkueet ajattelee ja mitä asioita he ottaa huomioon ja kuinka ne etsii sitä kalaa, koska oikeasti osasyy, miksi me katsotaan, ainakin minä katson kalastusohjelmia, on jo se, että mua ei kiinnosta nähdä, että kaikki ajaa suoraan valmiiseen paikkaan ja vetää valmiita kaloja, että se, että ne heittää ja saa ylös kaloja veneeseen, se ei opeta mua henkilökohtaisesti, se ei anna mulle mitään, se ei opeta mua, mutta se,
mua opettaa enemmän ja mua kiehtoo enemmän sit, kun niillä joukkueilla on vaikeuksia, koska sitten ne joutuu ruveta oikeasti niin kuin kikkapankista ottaa eri asioita huomioon. Ja sitten kun ne lähtee niin kuin taklaan näitä haasteita, siirtymään, vaihtamaan paikkoja, joutuu oikeasti miettimään, että hei, nyt me oltiin tällaisessa, mennään seuraavaksi tällaiseen, kokeillaan. Se on opettavaista sisältöä, koska siitä voi oikeasti ottaa itsellensä jotain omaan kikkapankkiin. Mutta se, että jos joku ajaa ensimmäiseen ankkuriin, rupeaa heittämään ja sitten kalaa tulee niin kuin liukuhihnalta, eihän siinä opi kukaan yhtään mitään. Ei katsoja eikä kisailija. Kyllä, kyllä. Joo, ja noihan on myös tommosia, että sit se myös mittaa nimenomaan sitä kalastaa itsessään ja vähän sitä kokemusta, mitä siellä taustalla on, että onko ollut samantyyppisessä tilanteessa aiemmin, että sit joutuu vähän ammentaa sieltä, vai joutuuko vähän keksimään niin kuin lennosta jotain aivan uutta, jos on aivan uuden tyyppinen alue, missä ei ole aiemmin käyty kalassa. Joo, se on juuri näin. Se on juuri näin, ja tosiaan niin kuin mä sanoin, että sekin vuosi, kun me vedettiin 13 päivän treeni, niin taidettiin me kaikki 3 päivää olla niin, että enemmän tai vähemmän yhdessä ja samassa ankkurissa. Se oli meille silloin tehokkain tapa kalastaa ja onnistua siinä kilpailussa tuloksellisesti, mutta se, että antoiko se sille katsojalle eniten, väitän, että ei välttämättä, vaan nimenomaan tällaiset, missä vähän joudutaan niin kuin etsiä ja siirtyä ja hakemaan ja oppimaan ja myöskin samalla kun me tehdään tätä kaikkea, siis meidänhän täytyy käytännössä näissä kuvauksissa on hyvä, jos me mietitään ääneen, koska silloin me niin kuin ollaan sen kameran ja sen katsojan kanssa niin kuin jollain tavalla yhtä tai jollain tekemisissä, puhutaan heille, että jos mä esimerkiksi mietin, että tästä ei tule nyt lasta eikä peetä, niin sitten joudutaan siirtymään ja miettimään, että mitä tehdään muulla tavalla, mutta sitten kun mietitään ääneen, niin se katsoja myöskin pysyy kärryillä siitä, että mitä me tehdään seuraavaksi, ja jos me onnistutaan siinä, niin hän oppii, että hei, nämä teki tällä tavalla, ja ne meni tollaiseen paikkaan, esimerkiksi pohjoistuulen vallitseessa, niin tuosta vaikka yleensä puhutaan hauenkalastuksella, että tuulen alla on hyvä olla, ei aina. Joku pohjoistuuli voi painaa tosikin kylmää pintavettä johonkin, niin sitten mennään johonkin tyvenen puolelle. Niin tämmöisiä asioita, mitkä välttämättä totta kai joku super tietotaitoinen ja taitava kalastaja saattaa tietää, mutta sitten monet kumminkin tällaista aloittelevat kalastajat ja ei niin vakavissaan kalastajat, jollekin loppujen lopuksi näitä formaatteja jopa tehdään. Eli se suurin massa, niin ne saa siitä niin kuin aivan älyttömän tietopankin ja paljon kikkoja ja asioita, mitä ne pystyy implementoimaan sitten omaan kalastukseen. Tuosta tosiaan vähän jo tuohon vastasinkin, että mitä tapahtuu sit, kun kamerat menee kiinni, mutta sitten kun tommonen rupeama on purkissa, mitä noihin kisapäiviin ja treeneihin kuuluu, niin tekeekö sen jälkeen hirveästi mieli mennä kalaan? Että tuleeko siinä semmoinen pieni ulospuhallus ja hetken nollaus ja sit jatkuu taas? Ehkä mä oon sen verran kalahullu, mä en tiedä, mutta musta on monesti tuntunut noiden kuvauspäivien jälkeen, että mä haluaisin nimenomaan jäädä sinne kalaan, koska monesti on jäänyt jopa vielä silleen, että vähän jäänyt vajaaksi. Ja sitten jotenkin on kumminkin sen treenin perusteella, tietää sen potentiaalin, niin jotenkin tuntuu, että haluaa lunastaa sen. Ei välttämättä näyttää muille kisailijoille ja ihmisille, jotka katsoo vain itsellensä. Että tämä ei voi olla tällä tavalla. Erityisesti huonon päivän jälkeen, niin tulee aina sellainen fiilis, että hitto, että jäädään hetkeksi vapaa-ajan kalaan tähän. Jätetään kelat ja välineet huoltamatta ja veneet lataamatta ja nukkumatta. Et meidänhän on pakko saada tämä onnistua. Se on niin kuin enemmän itsellensä näyttämistä kuin muille. Ja ollaankin itse asiassa jääty. Mä muistan elävästi, kun oltiinkohan me Kuopiossa Kallavedellä haukipäivä, niin meillä oli tämmöinen kuvaaja mukana. Hän oli joku luontokuvaaja-tyyppi, joka ei ollut koskaan saanut haukea. Se mainitsi meillä jossain vaiheessa siinä kalastuspäivää, meillä oli haukipäivä. Se mainitsi, että hän ei ole koskaan, tältäkö hauki näyttää. Taisi olla niin, että kun ensimmäinen hauki tuli veneeseen, niin kysyi meiltä, että onko toista hauki. Sitten me katsottiin Tikkasen kanssa toisiaan silleen, että tästä ei tule yhtään mitään, että meidän on pakko saada tälle äijälle kala. Niin siinä vaiheessa, kun kamerat meni kiinni ja muut joukkueet lähti rampille nostaa veneitä ja muuta, niin me jätiin vapaa-ajan kalaan sen takia, että me saadaan sille kuvaajalle ensimmäinen hauki. Ja siitä on jotain WhatsApp-video kierryttyä ryhmät, kun se vetää sellaista jotain metrin kalaa ylös.
ja tyylin kela väärinpäin ja ylös alasin ja hirveä show veneessä ja Tikkanen naureskelee röhöttää vieressä, yrittää kuvata ja mä haavitsen sitä. Se oli myös semmoinen niin kuin hassu yhteensattuma ja kiva muisto varmaan hänelle niin kuin meille ja myöskin ehkä osoittaa sen, että ei se aina niin hengen vakavaa ole, että jos meidän täytyy jäädä syystä tai toisesta vähän kalaan kuvauskinpäivän jälkeen, niin sitten jää. Kuinka paljon sieltä jää loppuviimeksi sitten nauhalta tommosia juttuja sitten leikkauspöydälle tai sitten ei välttämättä aina se kamera ole päällä että tommosia keskusteluja siinä kalapäivän aikana varmaan useampia kerkee kuitenkin käymään, että ihan kaikkea ei ole vain sitä mainospuhetta tai sitten sitä itse actionia, että siellä on kalasiiman päässä taikka veneessä jo. Joo, karikoidusti voisi sanoa, että siitä hetkestä, kun me laitetaan vene vesille ja siihen hetkeen, kun me nostetaan vene vesiltä, niin kamera on päällä. Se on ainakin niin kuin ihannetilanne, että niitä muistikortteja vaihdellaan siinä kameramiesten toimesta aika monta kertaa päivässä, kun ne täyttyy ja mikrofonien paristoja vaihdetaan, että pysyy mikit päällä ja muuta. Mutta kyllä siinä oikeasti taltioidaan siis 10 tunnin kalastuspäivästä vähintään se 6, 7, 8. Et siinä on totta kai älytön työ sitten sille, joka sen karsii, sen materiaalin. Ja sitten se, että aika paljon me toistetaan myöskin itseämme tietyissä asioissa. Siis sanotaanko nyt esimerkiksi, että mä esittelen jotain kalan käsittelyä tai mä esittelen jotain välinettä, niin mä saatan tehdä sen saman kuvauspäivän aikana joku 6 eri kalan kanssa, koska mä tiedän, että se leikkaaja ottaa sen vain kerran mukaan ja se ottaa sen parhaan pätkän siitä. Et se on myöskin asioita, mitkä ehkä niin kuin peruskatsoja, mehän ei olla vaan siellä kalassa, vaan me oikeasti esiinnytään ja meillä on siinä ajatus takana, mitä me tehdään ja miksi me tehdään ja me kerrotaan ne asiat, että se niin kuin tosi paljon meidän aikaa kuluu, että jos meillä on 10-tuntinen kuvauspäivä, niin sehän ei ole 10 tuntia kalastusta, vaan siinä monesti voidaan jättää joku kameramies johonkin kiven päälle ja sitten me lähdetään niin kuin ajaan edestakas veneellä sen takia, että se saa hyviä ajopätkiä, tai sitten pysähdytään johonkin, että siinä ei tuule, että laitetaan drone ilmaa ja muuta. Se niin kun, ja kaikki se karsii siitä kalastusajasta, mutta se on kaikille sama, ja sitten täytyy muistaa, että me tehdään viihdeohjelmaa ja näyttävää graafista viihdeohjelmaa, että se kalan saanti ja sen maksimointi ei ole aina kaikki kaikessa, vaan oikeasti niin kun siellä tehdään aika paljon taustalla hommia sen suhteen, että saadaan myöskin visuaalisesti kaunis tuotos ulos. Joo, ja kyllähän niistä näkyy, niistä ohjelmista, että siinä on oikeasti aika paljon käytetty aikaa myös siihen lopputuotteeseen myöskin, ja varmasti paljon tunteja editointipöydän ääressä, että voi vaan kuvitella, että siellä kun on tuommoinen kisa, missä on 3 päivää joku 6 joukkuetta ja jokaiselta 10 tuntia materiaalia, niin siinä saa parsia kokoa. Joo, kyllä se näin on. On toi aikamoinen karavaani aina, kun lähdetään noihin kuvauksiin. Et se ei ole silleen vaan, että siellä on 6 venettä ja 1 kuvaaja, vaan siellä on tuotantoyhtiöt ja siellä on sitä sun tätä ja pitää majoitukset hoitaa kaikille ja pitää olla aina latauspaikkoja ja ruoat pitää olla valmiina niin päivisin kuin iltaisin kun tullaan ja saunat lämpöisenä ja aamulla pitää olla briefipalaverit ja unbriefing-palaverit ja kyllä se on aika iso karavaani. Puhutaan niin kuin se on tuotanto, et ei ole pelkästään, että siellä on tuotantoyhtiö, vaan se on ihan kunnon TV-tuotanto. Tulee nyt sitten YouTubesta tai TVstä tai mistä platformista tulee, mutta puhutaan kumminkin, niin kuin, että se on ihan TV-tuotanto, joka on matkassa, että siinä on paljon liikkuvia asioita, monesti kuvaajat rupeaa muistikortteja lataan yömyöhään vielä kuvauspäivien jälkeen kovalevyille ja useammalle sellaiselle, että jos esimerkiksi muistikortti katoaisi, kamera uppoo, mitä, niin on aina tallessa ja on aina varavälineet ja on aina kuvaajillahan on ylivoimaisesti aina eniten välineitä meidän veneessä, että naurattaakin, että me voidaan Tikkasenkaan lähteä vaikka jollain parilla pakilla kalaa, mutta sitten sillä kuvaajalla on 7 reppua kampetta mukana, mutta se on ihan ymmärrettävästä syystä, että siellä on niin varakameraa ja sitten siellä on 19 laturia ja 77 akkua ja näin, että se on kyllä aikamoinen show aina. Saattoi tulla tuolla Trummanilla ja Pierelläkin siellä rönkkärissä vähän tilan puutetta, kun semmoinen määrä tavaraa mahdollisesti on mukana. Mutta
No joo, Näistä vesistöissä, mistä olette kuvannut, niin onko jäänyt jotain erityisesti mieleen noista noin keikoista? itse asiassa on monta sellaista vesistöä, mihinkä mä mielelläni menisin uudestaan elämässäni. Ensimmäinen tuli mieleen on Pielisjoki tuolla Pohjois-Karjalassa ja se Uimaharjun alue, niin meillä jäi kyllä pahasti hampaankoloon siellä. Mä oon 2 kertaa käynyt, kerran Bike Masters, taisiko olla vai Predator, en muista. Ja nähtiin kyllä siis niin älyttömän isoja kaloja paljon, mutta ei saatu niitä sinä päivänä ottaa. Niin se jäi mulle niin kuin hampaankoloon, että mä haluaisin käydä sen vielä niin kuin valloittamassa, jos näin voisi sanoa. Että mä niin kuin saisin sieltä jotain kaloja, että mä niin kuin pystyisin. Se ei jää niin kuin se paha mieli. Paha mieli on ehkä väärä, ei jäänyt pahaa mieltä, mutta se, että jäi semmoinen niin kuin fiilis, että jotain jäi vielä niin kuin sinne, jotain jäi hampaankoloon. Toinen vesistö, missä mä ilomielin kävisin uudestaan, veisin jopa perheen sinne varmaan telttailemaan, niin olisiko ollut niin ikään Pohjois-Karjalassa, oltiin Pyhäjärvellä. Oli siis niin kaunis, kuvan kaunis järvi, kristallinkirkasta vettä, näkösyvyyttä varmaan 4-5 metriä ja oli niin kuin super haastava vesistö. Siis erittäin isoja ahvenia, mutta oli kyllä siis kalastuksellisesti niin haastava kuin ikinä vaan voi haastava olla, että siinä monta päivää lyötiin päätä seinään sen treeninkin aikana. Sitten pieneltä alueelta löydettiin kalat, mutta se, että pelkästään jo siellä veneily ja oleskeleminen, grillaaminen siellä rannoilla ja kaikki se puhdas vesi ja se, niin kuin se koskematon, se oli rajavyöhykettä, eli siinä meni Lahden yli meni valtion raja, Suomen ja Venäjän välinen valtion raja, niin siellä ei oikeasti niin kuin esimerkiksi jotain mökkejä ja tämmöistä asutusta siellä ei ollut ollenkaan. Se aikamoista erämaata, vaikka Pohjois-Karjalla se oli. Sinne menisin mieluiten uudestaan tai erittäin mielelläni ja en välttämättä sen takia, että sieltä jäi hampaankolo, vaan sen takia, että oli niin kaunis paikka. Kuitenkin jäänyt vielä semmoisia kohteita takataskuun noiltakin reissulta sitten. Sanoit, että ei ollut se Pielisjoki jäänyt sillä varsinaisesti hampaankoloa, mutta onko joku semmoinen kala, tuommoinen kirvelevä karkuutus, mikä sitten oikeasti olisi jäänyt vähän hampaankoloon sitten menneiltä vuosilta? No ainut, mikä ehkä tulee mieleen, niin on näitä karkuutuksia justiin näissä kisoissa, koska ne on oikeasti ehkä merkinnyt jotain. Se, että jos mä pudotaan jonkun hyvän kalan vapaa-ajalla, niin se ei oikeastaan sitä hetkittäistä kirvelyä pitempään, se ei niin kuin vaivaa mua, että kun mä en määrittele itseäni edelleenkään tai enää sen mukaan, että mitä mä saan ja mitä mä en saa, niin ne ei oikeasti, se on osa kalastusta ja se niin kuin niitä vaan tulee. Mutta ehkä semmoinen, mikä nyt päällimmäisenä mielessä on, niin olisiko ollut EPC, eli Every Bike Counts, en muista minä vuonna, oltiin Brumarvissa kalassa, ja me oltiin ihan kärkikahinoissa viimeiseen päivään mennessä, ja me tiedettiin, että me sieltä, olisiko ollut voitto tai kakkossia kairataan, niin me voitetaan se koko formaatti, ja mulla oli siinä aamupäivän jaksossa, mulla oli joku sellainen vajaa 110 kiinni, joka siinä haavin mitan pääsi irti, niin se niin kuin jäi kirveleen, koska mä tiedän, että se olisi ollut voittokala, mutta turha sitäkään on jossitella, siis ei se, niin kuin, se ei vaivaa mua, se ei tuu mun uniin, mutta että jos pitäisi nyt joku tämmöinen kirvelevin niin kuin muistella, niin varmaan se on sitten jotain tämän tyylistä. Sitten on ollut enemmän panoksia pöydälle, ettei sitten enää omassa kalastuksessa, tai esimerkiksi sieltä ihan alkuajoilta on jäänyt mitään semmoista niin kuin mieleen, että silloin kun enemmän ehkä sitä koko punnaili, ja sillä oli ehkä enemmän merkitys siinä omassa kalastuksessa, niin ei kuitenkaan enää nykyisellään sitten ole jäänyt kaivelemaan semmoista. No en muista, että olisi niin kuin aikaisemmilta vuosilta, erityisesti vapaa-ajan kalastukselta, mitä ei jäänyt. Kyllä se varmaan enemmän on aika paljon tullut kisailtua, niin kisoissa kun menetään, niin se jotenkin kaivelee enemmän se, että mikä joku nuorena kun vapaa-ajan kalasti, niin jos ne kalat pääsi irti, niin se oli monesti jo niin kuin se oli laaki ja vaina, eli se oli tärpistä irti. Ja tässä ei edes tiedä, minkä kokoinen se oli. Se on sitten aina jossitella, oliko se iso vai pieni, että se on jotenkin vaikea, niin kuin, onko ne sitten kirveleviä tai ei. Ja tosiaan, niin kuin mä sanoin, vapaa-ajan kalastus on mulla sellaista, että sitä joko tulee tai ei, ja sitä tulee hyvin tai ei. Että se ei niin kuin, sinänsä kalastus ei, se ei määriydy sen mukaan, että
onko se hyvä tai huono päivä sen mukaan, että tuleeko sitä kalaa hyvin tai isoa tai pientä ja vähän. Täytyy oikeasti mennä jonkinlaiseen kilpailutoimintaan ennen kuin rupeaa tuntumaan edes vähän jossain. Entäs sitten, ei ehkä karkuutusten puolesta niinkään, mutta onko jäänyt jotain semmoisia reissuja mieleen, kun kaikki ei mennyt niin kuin Strömsös, että sikku kalusto pettää tai jotain muuta vastaavaa tuolla vesillä, kun näitä tietysti sattuu, kun paljon vesillä käy. No joo, kaikenlaista on mennyt rikki ja näin, että mä pyrin aina pitämään ihan kaikesta kalustosta huolen ja pitää varakalustoa mukana ja muuta, mutta sitten on totta kai käynyt joskus jotain tällaisia, että ollaan painettu joku tunti ulos, lähdetty niin kuin ennen kukonpieremään aamulla johonkin tunti ulos johonkin saaristoon ja sitten siinä rampilla, kun on kaikki valmiina, huomataan, että on joku veneen avain kotona ja muuta, niin se tietenkin syö miestä, että se tunti ollaan painettu sinne ja sitten vedetään tunti takaisin, haetaan avain ja tunti takaisin sinne, että tämmöisiä asioita on jotain yksittäisiä elämässä tietenkin päässyt tai uran varrella päässyt kokemaan. Tai ei mitään sellaista suurempaa kalustotappioa en ole. Muutama hassun kerran johonkin kiveen kolauttanut, mutta nekin on selvinnyt sillä, että ollaan vaihdettu potkirulaan varapotkuriveneessä mukana ja näin. Että mitään sellaista, mikä olisi ihan täysin kalastuspäivän pysäyttänyt siihen paikkaan. Sellaista ei ole itse asiassa ei ole sattunut kohdalle ja toivottavasti ei saa. Sitten on enemmän niin kuin tätä osastoa, että sitten ehkä siinä hetkessä on saattanut vähän harmittaa, mutta jälkikäteen naurattaa. No joo, nämä on justiin tällaisia perusjuttuja. Vene on joskus unohtunut tankata ja on sitten bensa loppunut johonkin keskelle ulappaan. No siitä selviää useimmiten keulakoneella. Ja sitten on ollut tietenkin jotain tällaisia, että ollaan lähdetty kesäkuumilla kalaan ja sitten huomataan jossain tuolla ulkosaaristossa, että meillä ei ole vettä veneessä ja tämmöisiä. Siis aika harmittomia pieniä asioita, mitään isompaa ihmishenkeä uhkaavaa ei ole käynyt, että se on niin kuin, siitä täytyy olla kiitollinen. Joo, kyllä. Joo, näitäkin sitten joskus saattaa vielä tietysti olla, että saattaa tulla yllättäviä tilanteita sielläkin valitettavasti sitten toisakin mielessä. Mutta sitten kun tuon Pyhäjärven otit puheeksi, että se oli hieno paikka, niin onko jotain tämmöisiä hienoja luontokokemuksia jäänyt sitten vesiltä mieleen, mitä haluaisit tässä jakaa? Kun mä nyt on glorifioinut noin niin kuin miljöötä ja luontoa tässä, niin mä oon aika huono ylipäätään tuijottaa muualle kuin omaa vavan kärkeä, kun mä oon kalassa, mikä tietenkin on ikävä asia, että siitä pitäisi enemmän pystyä nauttimaan. Ei ole, mitä mä nyt sanoisin, mä oon joskus hyljettä tai kuuttia, joskus vauvahyljettä syöttänyt käsistä. Se tuli semmoisen pieneen lahteen, missä me oltiin heittäessä haukea. Hauen kalastus kuoli siihen paikkaan, yhden pikku lirkun mä taisin saada. Ja sehän tuli uteliaana ihan veneen viereen. Me syötiin se hauen puikaleen sille käsistä. Ei ehkä maailman fiksuin asia, mutta tulipa tehtyä. Oli se ainakin hellyttävä kohtaaminen siinä vaiheessa. Ja sitten on tietenkin ollut aika paljon tällaisia, että jotain hirviä on uinut jostain ihan veneen vierestä yli ja kyykäärmeitä meinannut tulla veneeseen. Ja sittenhän meillä on aivan älyttömästi merikotkia täällä, että parhaimmillaan joskus kun niillä on pesimäaika, niin on saattanut 20 merikotkaa pörrätä siinä ihan veneen yläpuolella. Niin tämmöisiä asioita on jäänyt mieleen, mutta ehkä harmillisen vähän tulee kumminkin niin kuin luontoa silleen seurattua, että siis, tai sanotaanko pinnan yläpuolesta luontoa. Mutta kyllä tuossakin nyt jo aika paljon kaiken näköistä erilaista niin kuin kohtaamista pontokappaleiden kanssa vesillä on tullut. Ja itsellä aika hyvin jää mieleen aina, jos kalavesillä on siellä vähän kotkia pongailee, että kyllä ne aika vakuuttavan näköisiä lintuja on. Ja tuommoiset myöskin, jos näkee jotain hirveä peuraa vähän uimassa, niin kyllä mieleen. Ja takaisin tuohon hauen kalastukseen, niin onko sun mielestä joku tommonen asia hauen kalastuksessa, mitä moni hauan kalastaja ei oikeastaan ota huomioon, mutta mitä pitäisi
huomioida, sit, kun sinne haukikalaan lähtee? Jaa, nyt pistit pahan kysymyksen. Onhan niitä asioita siis, jos ajatellaan niin kuin kalastuksellisen ulkopuolisia asioita, niin ei välttämättä niin kuin sen kalan saaliin kautta haeta sitä ajatusmallia, niin justiin kalan käsittely tietenkin on A ja O, että niihin perehdytään. Ja ensinnäkin, että ne välineet on siellä veneessä tai rannalla tai repussa, missä ikinä onkaan, että ne on mukana. Pitkäkärkiset pihdit, koukkuleikkurit, laastarit ja sitten myöskin osaaminen. Tiedetään, miten kalaa käsitellään. Osataan vähän lukea sitä, että miten se kala käyttäytyy. Jos se rupeaa jännittämään siinä se kala, niin se on varma merkki siitä, että se lähtee räpiköimään. Sitten jos puhutaan kalastuksellisia asioita, siis sellaisia, että millä tavalla voisi niin kuin maksimoida oman kalastuksellisen tuloksen, on se, että mun mielestä, vaikka itse suuria vieheitäkin paljon tänä päivänä käytän, niin yksi kompastuskivi on oikeasti kyllä katsoa nettiä, että pitää olla 40-senttinen kumilötkö, että voi saada hyviä haukia. Se ei mun mielestä pidä pätkääkään paikkaansa, että mitä pienempää viehettä käyttää, niin sitä enemmän saa kalaa, ja silloin kun se määrä kasvaa, niin silloin myöskin kasvaa todennäköisyys sille, että sieltä saattaa nasahtaa joku isompi. Se ei ole kerta ja kaksi, kun me ollaan pienennetty viehettä aika reilusti johonkin 12 senttiin, vaikka jotain pikkukumia, mitkä voisi niin kuin karikoidusti profiloida vaikka kuhakumeiksi, niin ne on sitten pelastanut sen haukipäivän. Ei vaan määrän suhteen, vaan myöskin, että isoimmat on nasahtanut siihen. Erityisesti kevätkalastuksella, että nämä ajat, mitkä meillä on nyt päällä, niin joku tämmöinen pienikin viehe saattaa olla täysin ylivertainen. Että semmoinen aika ennakkoluuloton kokeileminen sen viehen koon suhteen on mun mielestä vähintään yhtä tärkeä kuin hakea se joku vieheen väri ja muu, niin vähän etsii eri uintityyppejä ja erityisesti eri viehen kokoa. Se on itse asiassa todella hyvä, koska toi varmaan aika moni hauenkalastaja syyllistyy vähän tähän samaan virheeseen. Myönnän itseltä ei löydy 12 senttistä kumia niin tuosta omasta paletista, että varmaan niin kuin menee johonkin 15-16 senttiin noin pienimmät, mitä löytyy, mutta siis kuitenkin se, että sitten ei aina lähde vaan heittää sitä niin kuin isompaa viehekokoa, vaan sitten myös päinvastoin laittaa sitä pienempää kokoa. Et sitä on kuullut myös, myös toisenkin vieraan suusta tämän saman neuvon, ja selkeästi näyttöä on sen tueksi. Mun vapaa-ajan kalastus, niin mä en liikaa vedä johtopäätöksiä, enkä mä välttämättä aina edes hae sitä maksimaalista tulosta, että mä lähden niin kuin ihan pakon edessä etsimään sitä oikeaa, että just sillä hetkellä onnistuisi, mutta kilpailun historian ja kokemuksen kautta niin on ehkä vahvemmin mielessä justiin tämmöiset hetket, kun joku semmoinen pienikin asia, kun johonkin ahven kautta koon vieheeseen vaihtaminen on saattanut niin kuin pelastaa sen hetkisen tekemisen ihan täysin, että mulla on ehkä kyllä enemmän niitä, tai mulla on ehkä enemmän sellaisia kertoja, kun viehen pienentäminen on parantanut saalista kuin viehen suurentaminen. Uskallan väittää. Sitten vähän näihin vieheisiin, kun oot vanha kokkukauppias ja nykyään sitten tosiaan edustat sitten Mikadoa, niin onko joku valistunut veikkaus, mikä voisi olla seuraava uusi iso trendi hauenkalastuksessa tuolla viehepuolella? Joo, sen kun tietäisi, niin tässä saattaisi olla rikas muutaman vuoden päästä näin niin kuin välikätenä ja kauppiaana. Mutta ehkä yksi rajoittava tekijä on se, että materiaaleja oikeasti rupeaa maailmasta loppuun materiaalit, mistä enää tehdään jotain täysin uutta ja mullistavaa. Että on tehty pehmoviehet, on tehty kovaviehet ja on tehty sekoituksia niistä. Sitten on tehty metallista ja tehty niistäkin sekoituksia. Ja mä en oikein keksi enää materiaalia, mistä tehdä. Nyt on viimeisimpänä pesusienet, siis se jotain foamia, millä jengi heittää. Se on ehkä suurin rajoittava tekijä tällä hetkellä sille niin kuin kehitykselle se, että ei keksitä enää niin kuin mistä tehdä jotain viehettä,
Ja sitten kun käytetään näitä vanhoja, niin vaikka niitä kuitenkaan sekoittaisi keskenään, niin se aina muistuttaa jotain. Niitä kalastetaan aina enemmän tai vähemmän samalla tavalla. Mä luulen, että joku, mikä on kumminkin ollut jäänyt periaatteessa menneisyydestä aika vahvasti hauenkalastuksellisesti, on tietenkin kovaviehet ja jerkit ja swimbaitit. En mä sitä sano, siis niitähän löytyy jokaisen pakista edelleen tänä päivänä, mutta se, että kuinka paljon niitä käytetään verrattuna kumiin, niin se on hälyttävän vähäistä. Et mä luulen, että se tulee takas. Semmoinen, sanotaanko 2010-luvun jerkkitrendi, mitä Suomessa oli, siis aikoihin ennen kuin kukaan käytännössä heitti kumeja, niin mä luulen, että se tulee takaisin ja toivonkin, koska se on älyttömän hienoa kalastusta ja se on jopa tekniikan suhteen, se vaatii ehkä kalastajalta jopa vähän enemmän jotain jerkin uittaminen kuin kumin heittäminen. Niin, toivon, että tulee takaisin elävöittämään vähän kauppiaiden kassaa, koska niitä on edelleenkin aika paljon tuolla hyllyssä. Kyllä on siinä on se oma hohtonsa sitten nimenomaan jerkkikalastuksessa, kun sä itse nimenomaan sen uinnin sille uistimelle luot, vaikka sitten tietysti on näitä NS-aloittelijaystävällisiä, mitä pystyy kelaamaan ihan suoraankin, mutta kyllä mä sanoisin, että se viehätyyppi on niinku semmoinen, että se paremmin toimii, kun sitten itse sitä uistinta uittaa oman käsialansa mukaisesti. Joo, ja sitten ei pelkästään se, että se toimii paremmin, mutta mun mielestä siinä saa paremman onnistumisen tunteenkin kalastajana, koska sä oot tehnyt jotain oikein. Se oot niin kuin sinä, joka oot periaatteessa sen kalan saalistanut jollain jerkillä, kun sä annat sille niin kuin sivu-uittoa jollain vavankärjellä nyppimällä. Et sitten totta kai kumi on aika käyttäjäystävällinen, kiitollinen viehe siinä, että heität se ulos ja monotonisella kelauksella se kumi saattaa ihan itsestään niin kuin kalastaa. En mä sitä sano. Kyllähän jerkikin ihan tasaisella kelauksella toimii ja näin, mutta että ainakin itse miellän jerkkikalastuksen vielä silleen, että se on niin kuin vielä astetta, ei nyt haastavampaa, mutta antoisampaa kalastusta, koska sä osallistut siihen vieheen saalistavuuteen huomattavasti enemmän kuin mitä esimerkiksi peruskumilla ja monotonisella kelauksella. Kyllä, ja onhan siinä sitä vähän ero siinä tartutuksessa ihan pehmeällä viehällä ja sitten kovalla viehällä, että sitten se kova viehä kuitenkin pikkasen siellä hauen suussa liukuu ja siitä kautta sitten ottaa koukku sinne huuleen kiinni, toisin kuin sitten toi pehmeä viehä ihan samalla tavalla siellä sitten. Joo, aika paljon noita kisoja, kun tulee kierreltyä erityisesti tällä alueella noita heittokalastuskilpailu, missä on aika tärkeä ylipäätään saada 5 kalaa lapulle, että se ei ole aina ihan selviö, niin jos mulla on mahdollisuus heittää kovaviehettä, niin mä teen sen 9 kertaa 10 ihan sen takia, että se kalan kotiuttaminen on varmempaa. Ja sitten se, että mielletään useimmiten kovaviehet myöskin sellaiseksi vieheksi, millä pystyy kalastamaan vähän nopeammin ja peittämään vähän enemmän aluetta, niin totta kai kilpakalastuksessa sehän on kaiken A ja O, että sä pystyt 3 tunnin kisassa kalastamaan tehokkaasti se koko ajan, kun se, että heittää hitaasti jotain. Varmasti joku on sillä joskus jotain kisoja kairannutkin, mutta oma mieltymys on kyllä siihen, että vähintään hybridi, mutta mielellään täysin kova viehe. Tästä päästään tuohon tämän podin loppukevennykseen. Eli edellinen vieras on saanut esittää sulle kysymyksen. Edellinen vierashan on ollut sitten Teemu Koski. Ja Teemu halusi sulta kysyä, Jani, että mites toi haavin käyttö nykyään sujuu? Terveisiä Teemulle, vanha tuttu ja kaimo. Ei ole törmätty kyllä, itse en koskaan muista viimeksi. Ennen törmättiin enemmän, mutta mitä mä nyt tuohon sanoisin? Siis viihdettä kansalle. Jonkun pitää vähän sössiä välillä, että ihmiset saa niinku hymyillä ja näin. Eiköhän se ole. Siis mähän syytän aivan täysin näistä haaviepisodeista muita, koska se surullisen kuuluisa Espoon haavitus, kun Heinosen Antilla oli kala kiinni. Me oltiin sen haavilla ja se oli umpiruosteessa. Siinä on sellainen nappi, mikä pitäisi lukittua, mutta eihän se ole varmaan tänä päivänäkään tullut vielä se nappi ulos sieltä. Mä totta kai mä pesen käteni ja syytän kaikkia muita. Sitten joku toinen oli
taidettiinko me joku haavi rikkoa. No sehän on sitten tietenkin haavin valmistajan ongelma se, että jos ei kalastusta kestä, mutta ei, leikkinä. Kyllä se haavittaminen tänä päivänä ehkä vähän varmempaa, mutta edelleenkin, varsinkin formaateissa, edelleen vähän jännittää, koska se tulee, mutta ne kuuluu peleihin. Hyvä kysymys Teemulta ja terveisiä sinne. Eli tulee nykyään tarkistettua ennen kisan alkuun, että se haavi on sitten toimintakunnossa. Joo, ja siis mähän käytän nykyään Mikado-haaveja, niin turha niitä hirveästi katsella, että niihin pystyy luottamaan. En tiedä, mitä ritsoja on ennen tullut käytettyä, mutta näköjään niin saari. Aivan. No niin. Eli sitten toinen osa tätä loppukevennystä on sitten semmoinen, että sä saat haastaa tähän podcastiin jonkun vieraaksi, jos haluat tähän podcastiin jonkun haastaa kertomaan omia kalajuttuja ja kalatarinoita. Joo, mulla itse asiassa tulikin mieleen tuossa, kun me keskusteltiin noista tuotannollisista asioista aika pitkään, ja mä yritin tietenkin, mulla on tuotannollisesti niin kuin insightia siihen käytännössä vain ja ainoastaan kilpailijan näkökulmasta, että varmaan jos ihmisiä kiinnostaisi kuunnella, miltä niin kuin näyttää siellä editointipenkin takana, niin varmaan Laitisen Jani Urpo erämieheltä voisi olla aika mielenkiintoinen vieras. Toki hänkin omaa pitkän hauenkalastustaustan, mutta myöskin on vahva kalastaa muita lajeja, ja sitten se, että se viihde, mitä ihmiset näkee ruudusta, ja miksi monet vihkiytyykin kalastukseen, niin Laitinenhän on sellainen, joka on sen kaiken enemmän tai vähemmän yhdessä muiden kanssa sen kaiken takana, että siinä voisi olla semmoinen aika mielenkiintoinen vieras. No, eittämättä varmasti, ja tosiaan hän on varmasti vaikuttanut aika monen kalastukseen sitten tuon Urpo erämiehen videoiden kautta, ja siellä kuin tosiaan on aika paljon nimenomaan myös hauenkalastukseen liittyvää, että koitetaan saada sitten tähän vieraaksi, niin päästään kuulemaan, miten he on sitten siellä ruudun takana editointituolissa näiden formaattien tuottaminen. Tietysti sitten hänen omien tarinoidensa lisäksi, että heillähän taisi lähteä noista pohjoisen reissuista kuvaamishomma liikenteessä, jos en ihan väärin muista. Joo, taisi olla. Se kaveriporukkahan se on, joka on lähtenyt taltioimaan omaa vapaa-ajan kalastusta, ja sitten se on vähän niin kuin kasvanut, ja nykyään ne on jo enemmän tai vähemmän tuotantoyhtiö, tekee puoliammatikseen sitä, mutta siinä on kyllä tosiaan sellainen porukka, ja sitten niin kuin, kuinka laaja kirjo, kuinka laajasti ne kalastaa eri lajeja ja tekniikoita, ja aika ilman mitään ennakkoajatuksia tai niin kuin silleen, ne haastaa tosi paljon itseänsä ja vesistöjä ja tekee semmoisia asioita, mitä muut ei tee, ja vihkiytyy ja paneutuu ja kuluttaa aikaa siihen. Ja kun ne taltioi sen kaiken, niin mä uskallan väittää, että Suomessa ei hirveän monta tämmöistä kalastusvaikuttajaa tai kalastusvaikuttajaseurue,tta ole, joka on pystynyt niin monta ihmistä ja junioria ja uutta niin kuin kalastajaa saamaan mukaan tähän niin kuin meidän iloiseen joukkoon ja kalastajamaailmaan kuin mitä nämä miehet. Kyllä. No, juuri näin. Mut katsotaan, jos saadaan sitten vieraaksi. Ja tässä kohtaa, hei Jani, mä haluan kiittää sinua, että sä oot tullut tähän podcastiin vieraaksi ja kertomaan vähän näitä omia juttuja ja pohdiskelemaan myös paljon muutakin asiaa, ehkä vähän niin kuin muidenkin lajien kalastukseen liittyen ja vähän ehkä kalastuksen vierestäkin osin. Ei muuta tähän kohtaan kuin hei Jani, kireitä loppuvuoteen sulle ja myöskin kaikille kuuntelijoille. Kiitos oikein paljon, oli mukava olla mukana kaikenlaisissa ollut, mutta podcasteissa vielä voi senkin rasti pistää ruutuun.